No niin, hei taas ja tervetuloa jatkamaan. Toivottavasti kahvi maistui ja lämmitti mukavasti. Kehittämisen monet konstit, kuinka muutosta tehtiin, kuinka muutosta on tehty, on meidän seuraava aiheemme. Ja Varsinais-Suomesta tulee ensimmäinen puheenvuoro. Varsinais-Suomessa on ollut tämmöinen oikein kokeileva tapa kehittää parempia lasten ja nuorten palveluita. Ja muutosagentti Mikko Hulkkonen on luvannut näyttää meille 100 diaa. Se olemme siis osa kokeilua, ei vaiskaan. Olen ihan varma, että nämä diat tulevat olemaan hyvin kiinnostavia, kuten myös Mikko on. Annetaan Mikko Hulkkoselle isot tervetuloa-aplodit. Hei vaan ja kiitoksia. Mulla on ihan oikeasti 100 diaa. Se on yksi osa tätä ihmettä. Tosiaan muutosagentti Mikko Hulkkonen 44V. En ole toi äskeinen skidiagentti enkä myöskään enää nuorisoagentti. Koitan kertoa tästä teille nyt, mitä me on Varsinais-Suomessa tehty. Sen vastuuvapauslausekeet, en ole itse keksinyt tuota otsikkoa tuohon ohjelmaan, mutta koitan nyt täyttää nämä sen vaatimat odotukset. Semmoinen pieni huomio tähän ehkä, että eihän nuo lehmät lennä Varsinais-Suomessa, se on vaan piirretty tuohon meidän visuaaliseen ilmeeseen. Tämä oli jo tuossa Lauran esityksessä aika usein esillä ollut jaottelu siitä, minkä tyyppisiä ongelmia meillä on. Tämä on ehkä hieman tämmöinen nihilistinen varsinais-suomalainen tapa aloittaa esitys esittelemällä erilaisia ongelmia ja niiden tasoja. Mutta ehkä toi niin kuin viimeisin ongelmien taso on se, jossa ollaan myös nyt, tai joiden kanssa ollaan nyt tekemisissä, kun mietitään sitä yhteistä oppimisprosessia, joka tässä monesti on tavoitteena. Mulle annettiin sitten vielä ilkeä ongelmaa, ilkeämpi, miten lehmät saadaan lentämään. Me kysyttiin sitä 5-6-vuotiailta varsinais-suomalaisilta toimijoilta. Tuossa on heidän vastaukset. Käytettiin tähän hetki aikaa ja valtion rahaa, että me tämä diaesitys tästä tehtiin. Saatte nämä sitten, jos tarvii näihin viitata. Katsotaan sitä nyt hetki, niin tiedätte, miten sen sitten saa lentämään. Seuratkaa ihmeessä meidän skidiagentteja. He vastailevat viikoittain erityyppisiin kysymyksiin maan ja taivaan väliltä. Ja sieltä saadaan sit sitä oikeaa kentän ääntä. Kuka tietää, mikä kolmio tämä on? Mariana siellä. Haluan. Maslowin tarvehierarkia. Aivan oikein. Halusin tällä nyt esittää sen, että en lähde ihan nyt perusteista liikkeelle, vaan sen, että maailma on muuttumassa. Tähän on tullut kaksi uutta tasoa, jotka ehkä kertoo sen, että lasten ja nuorten elämä on muuttumassa. Se ei ole ihan samanlaista, mitä itselläni 70-luvulla. Ja tässä ehkä sitten vielä muistutuksena se, että tuossa 2 vuotta sitten lapsen oikeuksien päivänä silloinen perhe- ja peruspalveluministeri Juha Rehula pyysi Suomen niiltä lapsilta anteeksi, jotka oli sijoitettu kodin ulkopuolelle ensimmäisen lastensuojelulain aikana. Ja nämä kaikki tällaiset söpöt, mukavat sometempaukset ja muut on ihan paikallaan, mutta että sitten aina välillä täytyy palata perusasioiden äärelle ja miettiä, että minkä faktojen meidän
näitä muutosohjelmia ehkä sitten tulisi kuitenkin ohjata. Näitä kuvia olette nähnyt, älkää pelätkö, emme tähän tarkemmin. Tässä on Varsinais-Suomen lasten, nuorten, perheiden palvelujen kuva, jonka olen itse piirtänyt. Ja olen laittanut siihen rastin sen takia, koska huomasin, että täällä on arvostamani Matti Rimpelä paikalla, joka teki kollegoidensa kanssa just selvityksen siitä, että mikä on meidän strategioiden vaikuttavuus sitten ihan käytännön arkielämään. Se on aika lähellä nollaa. Nyt on vaarana se tässä meidän sote-muutoshässäkässä, että tämä kova mallintaminen ja täysin uusi ammattivalmistelijat ei välttämättä saa näitä malleja sitten niin nopeasti sinne arkeen kuin toivottaisiin. Sen takia teini-ikäisten lasteni kauhukseni me mentiin suolle, otettiin kuva yksinäisestä virkamiehestä ja opin siinä samalla uuden englanninkielisen sanan kuin kringe. Kuka tietää, mitä se tarkoittaa? Maria Kaisa. Outo. Mulle sanottiin, että myötä häpeä. Mutta mä oon oppinut tekemään tämmöisiä animaatioita ja nyt näette sellaisen. Sisällöllisesti tämä on saanut vaikutteita viime viikon systeemisestä koulutuksesta, jonka muutosjohdon akatemia veti meille LAPE-akatemioita pilotoidakseen. Meillä on myös tässä kehittämisessä tällaisia systeemisiä ilmiöitä. Meillä on suosta nousevia tietynlaisia muutostarpeita, jotka tässä sitten parisen vuotta sitten uutettiin LAPE-tavoitteeksi. Uudistetaan lapsiperhepalvelut. Siitä syntyy muutospainetta ja muutospaineesta syntyy jonkinlaista muutostyötä. Muutostyöstä tulee toteutuneita muutoksia ja näin tämä maailma sitten etenee ja paranee. Saattaa tulla väliin sellaisia ennakoimattomia muutoksia, joita ei otettu huomioon. Ne on esitetty tässä animaatiossa nyt punaisella. Aika pois oikeista töistä. Ei saada havaintoa siitä hyödystä, mitä tällä kaikella saadaan aikaiseksi. Tulee halu pitäytyä vanhassa. Se vähentää muutospainetta. Tästä tulee nyt iloisempikin osuus, sitten malttakaa hetki. Toteutunut muutoskaan sinällään, jonka äärellä me nyt tänään ollaan, niin ei ole sinällään hyvä, koska se vähentää muutospainetta. Todetaan, että tavoitteet tuli saavutettua ja nyt voidaan palata vanhaan. Sen takia meidän tulisi pyrkiä siihen, että me aktiivisesti toistetaan ja viestitään siitä muutoksesta. Tuodaan esiin niitä havaittuja hyötyjä, joita siitä on. Ja saadaan sitä kautta sitoutumista sellaiseen jatkuvaan muutostyöhön. Tämä lisää sitä toteutunutta muutosta, mutta se ei itsessään vielä riitä. Meidän täytyy saada itseään toteuttava suljettu systeeminen kierre. Ja se tulee oikeastaan ainoastaan siitä, tämä nyt on ihan oma kokemus, vaan ei perustu minkään tieteelliseen tutkimukseen. Meidän täytyy kokeilla itse, jolloin me huomataan se, että taas uudenlaisia muutostarpeita. Vaikka hankesuunnitelman tavoitteet oltaisiin saatu täytettyä, se ei riitä. Siksi me on tehty meidän lupa auttaa hankkeen sivuille tämmöinen muutosnarinan pikaservaustyökalu. Voitte käydä katsomassa. Sinne on koottu 13 yleisintä sote-henkilöstön kahvipöytäkeskusteluissa esiin tuomaa tämmöistä muutosnarinaa. Miksi näitä asioita ei voisi tehdä? Ja sitten me on tuotettu sinne myös tämmöiset nuorekkaasti pikaservaukset, eli voitte antaa takaisin saman tien. Tässä on meidän hanketyöntekijöiden muotokuvat. Oli kauhean huolissaan siitä, kun joutuu nyt hakemaan uusia töitä hankkeen jälkeen, että profiloituukohan tällaiseksi. Koitan nyt markkinoijat, ottakaa heidät töihin, ei he oikeasti tämmöistä. Meillä on muitakin kuin lapsia tässä salaisina agentteina. Meillä on myös aikuisia.
kaikilta eri auttamisaloilta. Me tuossa hankkeen aikana värvättiin ihmisiä tähän mukaan. Sitten me suljettiin se haku. Niitä on 268. Ja tämä perustuu siihen samaan, mihin koulukiusaaminen tai työpaikkakiusaaminen, eli siihen suuren enemmistön mahdollistamiseen. Eli me käännettiin se vähän toisinpäin, että tämmöisiä muutoshankkeitakaan ei tueta kauhean laajasti. Suurin osa ihmisistä istuu kädet puuskassa peräseinällä ja juo kahvia, syö kampaviineriä ja ihmettelee, että mitäköhän tästäkin taas tulee. Nämä on semmoisia myönteisen työn, muutostyön myyriä meillä kentällä, jotka on vienyt tätä eteenpäin. Sitten meidän kehittäminen on perustunut aika pitkälti muuttotalkoon johtamiseen. Jos olette ollut koskaan muuttotalkoissa, niin tiedätte, miten ne aina etenee. Eli ne alkaa hyvin niin kuin nopeasti ja suunnittelemattomasti. Siihen otetaan mukaan yllättäviä ihmisiä. Ette koskaan arvannutkaan, että olette sen muuttavan ihmisen parhaimpia ystäviä. Vähän soittaa edellisenä iltana. Siinä on hyvin vahva tarve ja visio. Täytyy saada muutettua seuraavana päivänä. Siinä uskotellaan, houkutellaan paikalle. Sanotaan, että viedään vain isommat tavarat tällä kertaa ja kaikki on siististi pakattuna. Mutta oletteko nähnyt yhtään muuttotalkoota, joka jäisi kesken? Harvemmin. Mutta se, mikä nyt tässä ehkä, jos jotain jää mieleen, niin on se, että isoja muutoksia ei maailmanhistoriassa tunneta niin, että niitä tehtäisiin kerralla, vaan ne tehdään pala kerrallaan. Ja niitä täytyy alkaa treenaamaan ja harjoittelemaan. Emme tähän sen tarkemmin, koska teini-ikäiset lapseni on kieltänyt esittelemästä näitä omia, mä oon piirtänyt nämä Paintillä nämä kuvat. Tämä kuvaa sitä maailman muuttumista, jonka äärellä me ollaan. Tässä on viitattu tähän systeemiseen maailmaan. Ja tuossa on tuo linnakekuva, on sellainen maailma, joka meillä oli vielä 1980-luvulla, kun niillä vakanssilomakkeeseen kirjatuilla tehtävänkuvilla pystyttiin hoitamaan tätä sote-virkatyötä. Sitten sen yläpuolella on kuva bastionilinnoituksesta, jossa yhteistyötä eri ammattiryhmien kesken hieromalla me pystytään tehostamaan sitä auttamisorganisaation sisäistä tehokkuutta. Ja sitten tuossa on toi Suomi kuvaa mun armeijaikaista aluepuolustusmallia, jossa tiputetaan erilaisia kokeilijoita tuonne rintamalinjan taakse estämään uusia palvelutarpeita. Puhutaan kokeilukulttuurista, mutta pahimmillaan se on niin kuin sellaista kylähullujen pöljäilyperinteestä tulevaa toimintaa, jossa ei ole päätä eikä häntää. Sitten tuo kehittyneen versio on sellainen systeemisen maailman malli, jossa palveluja kehitetään systeemisesti. Eli luodaan liike sen tarpeen perusteella. Ja väitän, että meillä tällä hetkelläkään ei vielä meidän LAPE-auttamisjärjestelmä toimi niin, että se olisi riittävästi kiinni siinä asiakasrajapinnassa, että se tunnistaisi niitä tarpeita, joita sieltä syntyy. En tiedä, onko tämä oireellista, että olen alkanut viittaamaan Roope Salmisen Twitter-päivityksiin, mutta että hän kuvaa tätä samaa maailmaa, jossa me elettiin tuossa linnakemaailmassa. Mutta tämä ei ole pelkästään ravintola-alan ongelma, vaan tämä on myös samppoa valmistajien ongelma. Tiedän, onko tämä millään tavalla teille tuttu juttu, mutta itse törmään tähän joka kerta. Eli ihmettelen sitä suihkussa käydessäni, että varastan puolisoni samppoot, että miksi se täytyy piilottaa sinne monien ranskankielisten sanojen sekaan niin pienellä, että sitä ei löydä siellä. Viitannut tähän monta kertaa ennenkin. Tämä on, me ollaan asuttu lapsuudessani Pieksämäellä. Tämä on heidän aikuissosiaalityön nettisivuilta. Nyt se on muuten korjattu, puhunut siitä sen verran paljon. Tarkistin vanhemmilta, että me asuttiin Vesitornin tuolla puolella. Eli olisin nyt sitten hakenut apua Pieksämään aikuissossusta Kokkosen Sarilta.
Tässä on yhden pirkanmaalaisen isomman kaupungin palvelu. Tämä on, taitaa olla Matin dioista varastettu. Tässä on kuvattu se, että ei meitä palveluja ja erikoisammattilaisia juurikaan puutu. Niiden löytäminen vaan sen oikean tarpeen kanssa on aika haastavaa. No, otin sitten tässä ihan niin kuin säädyllisyyden vuoksi hygienian syystä myös Raision kaupungin palveluista esimerkin, koska olen heidän työntekijänsä ainakin vielä. Siellä on lähdetty digitalisoimaan ajovarauspalveluja eläinklinikan palveluista. Muista sektoreilta ei aikaa saa sähköisesti varattua. Tässä näette ne palvelut, joita voi sähköisesti Raision kaupungilta tilata. Eli meidän sote-palveluiden markkinointi muistuttaa mun lähikirjaston ilmoitustaulua. Eli siellä on rumputunnit ja masentuneiden päihdeäitien ryhmät iloisesti sekaisin. Yhtenä tämmöisenä innovaationa me kehitettiin tämmöinen pyydä apua-nappi, joka nyt on sitten levinnyt muihinkin maakuntiin. Meillä se on nyt 17 kunnassa, meidän maakunnassa jo käytössä. Sen idea ei itse asiassa ole millään tavalla se, että se vastaisi kaikkiin lapsiperheiden palvelutarpeisiin, vaan se alkaa murtaa sitä vanhaa puolustusmuuria, joka meillä edelleen siellä palveluissa on. Me on totuttu julkisissa palveluissa siihen, että me estetään sitä liian aikaista palvelujen saantia, koska se maksaa. Tästä mä en muistanut nyt varoittaa, että tässä on tämmöinen jalkapalloesimerkki, joka on, no ne on, millaisia ne on. Mutta tässä on esimerkki tästä murtavasta syötöstä, joka syntyy ainoastaan systeemisen organisaation avulla. Eli syöttö kolmannelle, tai seinä kolmannelle, jos on jalkapalloihmisiä, niin tietää, mitä siinä puhutaan. Syötetään pallo tyhjään tilaan, eli ei hierota pelaajalta toiselle, vaan laitetaan se sinne, minne halutaan että se peli menee. Silloin se peli alkaa nopeutua ja me saadaan sitä eteenpäin. Ei mennä nyt näihin putkiremontteihin, koska aika on rajallista, mutta että vastaavaa näkyy myös LAPE-palveluissa. Tätä katastrofiuutisointia aika paljon. Mä oon oppinut myös kirjoittamaan tuohon diojen päälle. Laitoin siihen nyt tuommoisen ihmettelevän pienen kysymyksen siitä, että kun selvitettiin, että miten mielenterveyspalvelut ja kodin ulkopuoliset sijoitukset liittyy toisiinsa, todettiin, että palveluja ehkä myös olisi, mutta niitä ei käytetä, koska niiden saaminen on niin hankalaa. Tässä on yhden kunnan prosessikaavio haastavasta lapsesta koulussa. Olen tehnyt myös oikeita töitä asiakkaiden kanssa. En ole tavannut koskaan näin haastavaa lasta kuin tämä prosessikaavio on. Yhtenä murtavana syöttönä tähän toimii tämä LAPEn lippulaiva eli perhekeskus. Meillä on Varsinais-Suomessa loistavia esimerkkejä esimerkiksi nyt siitä, että on viety kouluihin nämä kaikki eri palvelut. Aika helppoa. Sitten nämä avoimet kohtaamispaikat tuli mainittua. Niissä me tarvitaan vielä sitä, että me katsotaan ne kriteerit ja niiden saatavuus ja saavutettavuus entistä systemaattisemmin. Ei niin, että niitä, tai saahan niitä nyt syntyä minne vaan, mutta että se täytyisi ohjata ja johtaa systemaattisemmin. Tämä ilmiö tuli 13-vuotiaan poikani puukassa työtunnilta. Ihmettelin, kun tuli negatiivisia ilmaviestejä toistuvasti, ja hän on enemmän tämmöisiä toiminnan miehiä, terveisiä vaan kotiin. Ja se selkistää asia sitten sen jälkeen, kun opettaja laittoi selvityksen siitä, että opetussuunnitelma on muuttunut, terveisiä vaan OKM:ään, niin yksi seitsemäsosa enää puukäsityöstäkin koostuu itse tekemisestä ja loppu koostuu arvioinnista ja suunnittelusta ja dokumentaatiosta ja todennäköisesti myös juurruttamisesta. Meillä on tulevaisuus, jossa on yhä pienempiä lintulautoja, mutta tämä sama ilmiö vaivaa meitä myös sotessa. Eli todettiin tuossa viimeaikaisessa selvityksissä, että yhä pienempi määrä meidän työajasta koostuu itse asiassa asiakas- tai potilaskohtaisesta työstä. Suuri osa koostuu sitten tällaisista seminaareista tai palavereista,
kirjaamisesta ja kaikesta muusta. Me luotiin tämmöinen hukkatunnistin esimerkiksi neuvolan terveydenhoitajien käyttöön, ja siinä on ne yleisimmät hukkatyötä synnyttävät asiat. He pystyvät itse liinaamaan sitä omaa työtä. Meidän nettisivulla on myös tämmöinen kokouslaskuri, johon voitte syöttää sitten kavereidenne keskimääräisen kuukausitulon. Se laskee myös siihen työnantajakulut päälle ja se raksuttaa siinä koko ajan. Ette saa kavereita, mutta kokoukset tehostuu. Ihmevideoita me on koottu meidän nettisivuille hyvistä käytännöistä. Se on semmoista hanketoiminnan kauraa, peruskauraa. Ei kannata pelkästään vaan parastella tuloksia. Tässä on nyt, jos haluatte tutustua, niin DDR:n innovaatiopolitiikasta esimerkki. Ei kannattanut. He sijoitti pelkästään innovaatiotoiminnassaan siihen, että teollisuus vakoili länsimailta kaikki. Ei käynyt hyvin. Kannattaa harjoittaa arkista innovaatiotoimintaa. Me on avattu sähköisiä kalentereja joissain kaupungeissa niin, että ne pystyy varaamaan toisia, vaikka päiväkotiin sitten sitä sosiaalityöntekijää tai päinvastoin. Harjoiteltu neuvolachatin käyttöä 17 kunnan kanssa. Ei ollut ihan yksinkertaista sekään, mutta nyt se on toiminnassa. Sijaishuoltoon on annettu lapsille sähköisiä tabletteja, jolloin he voi pitää yhteyttä sitten omaan vastuusosiaalityöntekijänsä. Tässä kauhisteltiin kaikki yhdessä sitä, että tämä tuhoaa semmoisen niin kuin luottamuksellisen aidon vuorovaikutuksen. Ja höpölöpö, se on vaan vahvistanut sitä, että se lapsi saattaa omaehtoisesti ottaa yhteyttä siihen sosiaalityöntekijään ja näyttää vaikka, että mitä hän on piirtänyt tai oppinut jossain muualla. On tehty malli sähköistä perhekeskuksesta, kun se tuleva maakunta tulee, ja sitten meillä on maakunnassa vielä tämmöinen kunnianhimoinen visio, että kaikki sote-palvelut täytyy saada jokaisen taskuun. Eli se yhdistetään mobiilikäyttöliittymään. Miltei mitä vaan voi jalkauttaa. Me on kokeiltu tätä nyt lastenlääkäreillä, perhetyöntekijöillä, psykiatriassa sairaanhoitajilla ja erilaisilla järjestötoimijoilla. Tuossa on meidän ydinviesti. Muutetaan palveluja toimivimmiksi niin, että niitä saa. Me annettiin tämmöiset palvelulupaukset, kun me kyllästyttiin hankkeiden semmoisiin ympäripyöreyksiin. Hetki, meillä on vielä aikaa nämä saada toteutettua. Voitte käydä katsomassa lunastusmittareita meidän nettisivuilla. Sinne on koottu myös ne käytännön teot, mitä me on näiden eteen tehty. Meillä on ollut tuommoinen pyydä kehittämisapua nappi kunnille. On sitä voinut painaa. Ja sitten me on kaikki meidän kehittämistyö, tai no ei nyt kaikkea, mutta osa on tuotteistettu tämmöiseksi palvelutuotteeksi, eli kuntien ei ole tarvinnut arpoa, että mitä tänään kehitettäisiin, vaan he on voinut täältä sitten suoraan tilata. Yhteistä palveluohjausosaamista on kehitetty, väkivallan ehkäisytyöhön on koulutettu 120 yhdyshenkilöä, päiväkoti ja koulua me on kehitetty semmoisella ideologialla, niin kuin äsken kuulitte, eli ne on hyvinvointiyhteisöjä sinällään, ei pelkkiä viranomaisyhteistyöalustoja. Viety soppaa ja sympatia päiväkoteihin, ja uutena meillä on tämmöinen kokeilu päiväkoteihin sitten, että jos olette marketeissa painanut näitä hymynaamoja, niin lapset voi antaa palautetta siitä, että miten päivä on mennyt ja onko kiusattu. Tämmöistä kynnyksettömien palvelujen kunnianpalautusta on tehty. Oripää oli tässä pääministerinkin puheessa esillä viikonloppuna. Pyydettiin ottamaan esimerkkiä siitä, annettu lahjakortteja perheille. Tämä liittyy siihen, että kuinka moni leikkaili aikoinaan avusta tai seurasta näitä tämmöisiä. Mä teet, tässä on vähän ehkä eri kuin noissa, mihin viitattiin tuossa mielenterveyspalveluissa. Meillä on paljon suurempi kynnys vielä näissä sosiaalipalveluissa ottaa sitä vastaan. Eli me tarvitaan sinne myös tämmöistä tiettyä kampanjointia siitä, että oikeastaan tyrkyttämistä, että ottakaa sitä apua vastaan, ja sitten lähdetään selvittämään, että mistä on kysymys. Lastensuojelua on kehitetty aika laajasti. Me on koulutettu nyt 20 tämmöistä tuotekehittäjää lastensuojelun puolelle, jotka jää sitten sitä osaamistaan pyörittämään sinne. Luvattiin mentori jokaiselle aloittelevalle sosiaalityöntekijälle lastensuojeluun. Se on toteutettu, sitä mallia on syytä jatkaa.
viety tämmöisen talkokehittämismallin kautta, eli sanottu, että mitä voit tehdä, kerro meille, levitetty sitten sitä. Systeemiseen tiimimalliin koulutettu 287 henkilöä, yli 1000 työntekijä koulutettu orientoivasti samaan asiaan. Sitten tuossa mainittiin meidän agenttien aikaisemmassa esityksessä tämä lastensuojelukatsastus, eli lähdetty kokemusasiantuntijoiden ja työntekijöiden ja laaduasiantuntijoiden kanssa arvioimaan lastensuojelutoimintayksikköjä. Nyt tätä ollaan laajentamassa niin, että me saadaan lastensuojelun oma laatujärjestelmä jatkossa. Sitä meillä ei ole tähän asti ollut, mikä on ihme. Lieto on ottanut aktiivisesti käyttöön nämä kaikki keinot, uutisoi vastikään siitä, että puolitti lastensuojelumenot. Nyt meillä on uutena, taitaa olla Sauron Seppo täälläkin paikalla, me lähetettiin hänet New Yorkiin ja hän tuo sieltä meille mallin siitä, että miten siellä on otettu vahvasti lastensuojelun entisten asiakkaiden osaaminen käyttöön. Mä väitän, että tässä meillä on myös semmoinen paradigman muutos edessä, mitä täytyy ottaa se vahvemmin, ei vaan sillä lailla arasti tunnustelle mukaan, ja että se on oikeasti osa sitä viranomaistoimintaa. Se tulee haastamaan sitä nykyjärjestelmää, se tulee tuomaan sinne vahvemmin mukaan perheiden ja vanhempien oikeudet. Meillä on todella mun mielestä vahva pohja nyt, niin kuin kuultiin tässä lapsen oikeuksien edistämisessä. Nyt me tarvitaan siihen myös se toinen näkökulma viereen. Tämä me tullaan ottaa ainakin meidän maakunnassa käyttöön. Näitä madonlukuja on paljon. Me tarvitaan sijaishuoltoon, ehkä lastensuojeluun laajemmin, uudenlaisia hankinnanmalleja. Me on Tesomasta benchmarkattu nyt allianssipohjainen hankintamalli. Tullaan sitä kehittämään eteenpäin. Kemiönsaarilla on vaikuttavuusinvestointikokeilu Sitran kanssa. Täällä on näitä ongelmia. Sitten oli tästä osaamistukikeskuksesta. Meillä on myös länsirannikolla siinä vireä kehittäminen. Me on varastettu, tämä ei ole mainos, huonekaluliikkeistä tämmöinen, tiedätte, siellä on 3 eri linjaa, johon voitte mennä. Eli siellä on sellainen, että ei tarvitse auttaa yhtään. Mä valitsen itse sen aina. Sitten siellä on semmoinen, että vähän autetaan, että kerätään niitä isompia kamppeita sinne niin kuin kärryyn. Ja sitten on se, että kaikki tehdään puolesta. Tullaan kotiin kasaamaankin se. En tiedä, kuka sitä tilaa, mutta tämmöistä palvelua on. Sotessa meillä ei ole ollenkaan sitä. Eli meillä on näitä paljon puhuttuja, monia palveluja käyttäviä asiakkaita, jotka vie meidän kaikki kallit rahamme, mutta meillä ei juurikaan tekoja, sitten, mitä heidän kanssa voisi tehdä. Me palkattiin 3 tämmöistä intensiivisen asiakasohjauksen ammattilaista, jotka napsi näitä perheitä, ja he on mallintanut nyt siihen tällaisen monipalvelusuunnitelman, jossa sitten oikeasti katsotaan, että onko jotain, mitä nykyisistä palveluista voitaisiin yhdistää tai jopa karsia, tarvitaanko jotain lisää. Me on otettu siihen semmoinen startup-yrityksen tuottama sähköinen työväline, jota on oikeasti pilotoitu Lähi-idässä rauhanneuvotteluissa Ahtisaaren CMI-verkostossa, jossa eri kiistelevät osapuolet eivät ole suostunut tulemaan samaan telttaan neuvottelemaan. Tämän kautta me saadaan tuonne vaikka 35 eri toimijan arvio tuossa nyt tuosta 11-vuotiaan tytön tilanteesta, ja me pystytään systeemisesti visualisoimaan, miltä se tilanne näyttää, ja seuraamaan sitä sitten vaikka 1,5 vuoden päästä taas. Tätä meillä ei tällä hetkellä näissä monissa pirstaleisissa asiakas- ja hoitorekisteri maailmassa ole. Lastensuojelu ollaan esittämässä huippuyksikköä länsirannikolle. Tässä on iso puute se, että meillä ei ole sosiaalihuollon puolella sitä samaa, mitä terveydenhuollon puolella, eli pysyviä tutkimuksen kehittämisen ja innovaatiotoiminnan rakenteita. Kaikki se toiminta on pirstaleisena, niin kuin tuossa Laurankin esityksessä saatiin kuulla. Ja tänne me tarvitaan nyt uusia avauksia. Me ollaan tuomassa tämmöinen faktantarkistuskone ja lastensuojelutyöelämäprofessori, joka on nyt itse asiassa nyt jo hyöriin siellä yliopistolla, eli kunhan se sitten vaan saadaan virallistettua, niin tehdään se. En mene nyt näihin sen tarkemmin. Palveluasennetta on treenattu. 80% organisaatioista uskoo, että heillä on erinomaista asiakaspalvelua, ja sitten asiakkaista 10% on samaa mieltä. Meillä on nettisivuilla tuommoinen asennevideo, käykää katsomassa se.
Me on tehty bootcamp-palveluasenteen valmennusta, otettu päättäjiä ja johtotasoa sinne tämmöisiin niin kuin syvähaastatteluihin. Palvelulupausta muotoillaan tällä hetkellä. Meillä on blogia ja sitten lastensuojelu tuodaan vielä tämmöinen oma stand-up show nyt pikkujouluaikaa. Kokeillaan myös klooneria erilaisissa verkostotapaamisissa. Sairaalamaailmassa on tämäkin, meillä ei ole tätä, meillä ei saa edes nauraa sosiaalihuollon puolella. Opetuskanava tulee lupa auttaa asioista ja sitten LAPE-akatemiosta ehkä yksi sana siitä, että me sinne tarvitaan tämmöinen vastaava palvelujärjestelmän laatua arvioiva yhteinen malli. Ei voi olla niin, että joka maakunnassa on kaikki aivan erilaista ja kaikkia kokeillaan. Meillä on nyt noin LAPE-teesit, jotka teillä on pöydällä. Me voidaan tehdä niistä sellainen karvalakkimalli, jolla me pystytään arvioimaan yhdistämällä sitä kaikkea monialaista tietoa siihen. Me ei tulla juurruttamaan tässä lupautta-hankkeessa mitään. Jos se ei ole juurtunut, niin me huutokaupataan se nyt tässä loppuvuoden aikana. Jos teilläkin on taskurahaa, niin voitte tulla Varsinais-Suomeen ostamaan. Huomaan tulevani keski-ikäiseksi, lopetan esityksen keski-aikaisiin kirkkoisiin, eli muuttotalkoasenteesta vielä tuommoinen. Ja tämä Rasmuksen kiteytys ehkä sitten tästä, kun tämä otsikko mulle annettiin, niin ehkä on se, minkä voitte sitten ottaa kotimatkalla. Kiitoksia. Kiitos. Tämä oli todella kiinnostava. Näimmekö 100 diaa? Me näimme. Loistavaa. Kyllä oli jäi mieleen. Oli paljon kiinnostavaa tässä näin. Ja nyt jatketaan yhdessä keskustelua. Täällä on muutosagentteja myös muualta mukana. Anne Frimodig Pohjois-Karjalasta ja Moona Taipale Etelä-Karjalasta. Hei Anne ja Moona, kerrotteko vaikka alkuun, että mikä teidän siviili, mitä te teette työksenne silloin, kun ette ole muutosagentteja? No joo, tosiaan on Frimodig Anne ja mun perustyö on kasvatus- ja perheneuvolan sosiaalityöntekijä ja siellä sitten perhepsykoterapeuttina toimin. Mm-hmm. Mulla taas on hyvin erilainen tausta, eli virkapaikkani on Lappeenrannan taidemuseossa alue- ja yleisötyöstä vastaavana amanuenssina, eli vähän erilaiselta pohjalta tähän agentin työhön. Joo. No jatkakaa ihan saman tien. Mitä sanotte edellä kuulusta? Jotakin vaikka kokonaisuudesta tai sitten joku tietty asia sieltä, minkä haluatte nostaa esille? No siinähän oli aika monta asiaa ja se on aina haasteellista tulla tällaisen verbaali-ilottelijan jälkeen tähän puhumaan, mutta monta asiaa sieltä nousi ja mitäköhän tästä nyt sitten nostaisin. Et ainakin se, mikä jäi mieleen, niin oli se palveluasenne. Sitä on meilläkin lähdetty niin kuin siitä paljon treenaamaan ja pohtimaan sitä, että se on semmoinen, mikä paljon vaikuttaa sitten siihen koettuun. Ja mikä nimenomaan siinä? Mitä te olette siellä Etelä-Karjalassa ajatellut? No meillä on ollut ihan semmoisia niin kuin just tämmöisiä työpajoja, missä on pohdittu sitä, että mikä se on se palveluasenne ja mitä se tarkoittaa. Ja sitten meillä on hyvin vahvasti ollut mukana kokemusasiantuntija nuoret, eli tässä LAPE-aikana meillä on tällainen nuorten porukka, nuoret kehittäjät perustettu sinne ja he on olleet mukana muun muassa näissä sit kertomassa omista kokemuksistaan ja paljon muutenkin sitten mukana. Itse asiassa heitä pyydettiin tännekin tänään. He ovat tehneet sellaisen esityksenkin näistä omista kokemuksistaan, mutta eivät sitten päässeet, kun hukkas keikkaa tuolla Etelä-Karjalan päässä. Niin. Muun muassa joo. Nyt tämä niin näistä asenne. Lukuisista. Joo. Ja voit sanoa, mitä muutakin tulee mieleen, mutta kysytään Annelta tässä välissä, että entä sinä? No Miko esityksessä tietysti ensimmäisenä jäi mieleen, että hän on pettänyt, että sehän ei ollutkaan oikea lehmä, vaan se oli piirroshahmo, joka lentää siellä, että sekin selvisi. Mutta Pohjois-Karjalasta voisi sanoa, kun mietittiin tätä, että mikä elukka lentää meillä, niin meillä Karjalan kunnalla kukkuu käki ja nyt ei sillä perinteisellä mielessä, vaan se, että meillä on tehty näitä perhekeskuksia täydellä sydämellä ja täytyy nyt mainostaa, että 5 päivän kuluttua meillä aloittaa jokaisella maakunnan alueella perhekeskus. Hienoa. Joo. Hieno juttu. Otetaanpa muutamasta asiasta kiinni, mitä Miko esityksessä tuli esille. Niin vähän hukkatyö ja kokoukset.
Niin teidän kokemus siitä, että sanoisin omalta alaltani, että kyllä hukkatyötä on niin kuin alalla kuin alalla varmasti, mutta mitä se on, mitä te olette huomannut, mitä se on ja miten siitä pääsee eroon? Mä etin teille toisen mikin, niin ei tarvitse vaihdella. Mitä tulee mieleen hukkatyöstä? No täytyy sanoa, että kyllä niin kuin Mikon esitys kolahti siinä mielessä, että kyllä sitä meillä Pohjois-Karjalassakin varmasti löytyy. Mutta toisaalta niin olen kauhean iloinen siitä, että tämä LAPE-hankkeen aikana ollaan voitu kyllä tehdä sitä työtä aidosti. Ja se, että ne ihmiset, jotka on tullut tähän muutostyöhön, niin ovat lähteneet myös lähteneet sille, että ne on sitoutunut siihen työhön. Eli kyllä aika pahasti katoo niitä ihmisiä, jotka LAPE-kokouksessa sitten räppilää kännykkää tai jotain muuta. Että mieluummin, että sitten kun ollaan sitouduttu, niin sitten myös tehdään sitä täydellä sydämellä. Ja sen me on kokenut, että se on ihan tosi hyvin meillä onnistunut. No ehkä tuosta voi jatkaa sen verran, että just tätä hukkatyön käsitettä, niin itse kanssa koen, että meillä on hyvin sitoutuneesti lähtenyt meidän niin kuin työntekijät ja johto sitten mukaan tähän LAPE-työhön, että eivät varmasti ole kokeneet sitä semmoiseksi hukkatyöksi. Että ehkä jos nyt mietitään sitä lehmien lentämistä, niin ajattelen myös niin, että se on sellainen, ei se nyt ehkä ihme ole, mutta se on semmoinen hieno asia, mikä on helpottanut ja vienyt tätä meidän työtä eteenpäin. No sitten toinen, mikä sieltä nousi esille, oli, Mikko, saat kohta kyllä kommentoida sitten, mitä muut sanovat, mutta oli tämä muuttotalkoon johtaminen, että täytyy houkutella. Se on yksi asia, kukaan ei lähde ilman houkuttelua mukaan, ellei ole jotakin niin kuin kannustinta itselle. Ja sitten myös, että mitä pienemmissä palasissa se on, niin homma toimii paremmin. Niin onko tämä tilannekuva sama teillä? No varmaan siltä osin, että kun tämä LAPE on ollut kaikin puolin hyvin laaja ja se kehittäminen on niin kuin laajaa, niin ehkä just tämä perinteinen mielikuva siitä elefantin syömisestä pala kerrallaan, niin on ihan totta siinä, että ainakin tämä tulee mieleen. Joo, ja minä tietysti kuntayhtymän kannalta pohdin, niin Eksotehan aloitti 2010 ja meillä Siun Sote aloitti 2017. Ja ajattelen myös niin, että sitä muuttotalkoota on tehty kyllä jo aikaisemminkin. Eli 2013 jo mietittiin, että tehdäänkö Eksoteet. Ja 2015 tehtiin tämmöinen, kunnat päättivät tämän perustamissopimuksen ja 2017 tosiaan aloittiin samaan aikaan, kun tämä LAPE-ohjelma alkoi. Ja eli silleen ajattelin, että muuttotalkoissa on ollut kyllä koko meidän Pohjois-Karjalan alue vahvasti mukana. Ja ehkä me ajattelin, että se helpottaakin myös sitten meidän kuntayhtymien työtä enemmän kuin se, että se olisi vaan niin kuin kunnat. Niin, mites Varsinais-Suomessa? Heillä on tosiaan Eksote ja Siun Sote ollut. Teillä ei? Ei meillä ole mitään semmoista. Onko siitä ollut merkittävää, tai miten se on näkynyt, että ei ole ollut hyötyä haittaa? No minä voisin kommentoida tästä niin kuin Eksoten näkökulmasta, siis sitä, että, tai Etelä-Karjalan näkökulmasta, että ajattelen, että meillä heti päästiin siihen vahvaan sivistystoimiyhteistyöhön, kun sitä sote-integraatiota on niin pitkään jo Eksoten toteuttanut, ja vaikka toki sielläkin on tekemistä edelleen, mutta sillä tavalla, että vahvasti lähdettiin heti sitten siinä kuntien sivistystoimien kanssa liikkeelle, että sillä tavalla ehkä etulyöntiasemassa tai tietyllä tavalla edelläkävijöinä siinä sitten ollaan oltu. Niin Varsinais-Suomessa on 27 itsenäistä kuntaa, että meillä ei ole vastaavia rakenteita eikä ehkä perinteitäkään semmoisesta kauhean vahvasta kuntien välisestä yhteistyöstä, mutta en mä näe sitä mitenkään niin kuin synkkänä, että tässä on syntynyt paljon nyt uutta ja varsinkin erityispalveluissa on ihan selkeä tarve sille, että tehdään jotain yhteisesti. Tämä perhekeskusmalli on ehkä sit sellainen, jossa on enemmänkin kuntakohtaista seutukunnallista kehittämistä. Et siinä sit se maakunta varmaan on eduksi. No teilläkin oli tuossa sinun näissä kalvoissa oli monenlaista, minkälaista mallia, monenlaisia erilaisia malleja. Ja sitten mä katsoin, että siellä oli 32 ihmettä. Niin tavallaan tätä laajuutta kun ajattelen ja sitten niiden oikeiden mallien löytämistä, niin mikä auttaa siinä, että just se oikea malli löydetään sille oikealle tapaukselle? Jaa. Kyllä me on aika sillä arkisella tavalla menty, että ihan intuitiolla ja perustuntumalla mietitty, että mikä on
mikä on toimivaa ja sit mikä ei ole, niin se on sitten tapettu pois. No mitäs nämä 32 ihmettä oli? Ne on varmaan niitä ihmevideoita, mitä siellä on nähtävillä. Okay. Siinä on niinkin tylsä vastaus. Joo, mä ajattelin, että minkälaisia ihmeitä on saatu aikaan. Selvä. No mitä sä sanoisit, että kun hanke päättyy ja sitten työ kuitenkin jatkuu, mitä sanoisit, että mitä on jäänyt käteen niin kuin tuloksista? Että miltä näyttää? Kyllä mä aika positiivinen on siihen, että tuossa on paljon nyt semmoista, jota voidaan jatkaa. Ja viittasin tuossa ihan äkkiseltään siihen Lape Akatemia-toimintaan, että tässä on tehty iso työ nyt tämän kuuluisan siltaamisen osalta, että sitä on saatu jatkettua. Ja mä ajattelin, että meillä on nyt kaikki mahdollisuudet siihen, että löydettäisiin myös kansallisesti jotain sellaista jatkuvaa ja kestävämpää. Tuossa viitattiin noihin aikaisempiin kehittämiskausiin, joita meillä on ollut tosi paljon. Ja nyt meillä on lapsistrategia valmistelu käynnistynyt ja tässä on tullut nämä LAPE-teesit. Et mun mielestä nämä pitäisi nyt vaan juosta kokoon ja ottaa sitten vaan käyttöön, että tämmöistä niin kuin maakuntien välistä yhteis- ja vertaiskehittämistä tarvitaan lisää, ja sitten me tarvitaan semmoisia tiettyjä yhteisiä teesejä, joiden mukaan mennään eteenpäin. Mitä te olette mieltä tästä jatkosta, että mitä se onnistuminen nyt tästä eteenpäin vaatii? No ajattelen, että se onnistuminen vaatii sitä yhteistä tahtotilaa, mutta ei pelkästään sitä tahtotilaa. Me jokainen voidaan tahtoa ihan mitä tahansa. Me tarvitaan siihen nimenomaan sitä johdon esimerkkiä tehdä sitä muutosta, koska ilman johdon sitoutumista tästä ei tule mitään. Ja tavallaan se, että me tarvitaan semmoista yhteistoimintaa, yhteistä kehittämistä, ei pelkästään sotea, vaan me tarvitaan siihen sivistystä äärimmäisen vahvasti mukaan, mutta myös järjestötoimijoita, joilla on äärimmäisen hyvää, vahvaa osaamista. Eli kaikki mukaan. Muuten tästä ei niin kuin tulee niin hyvää. Joo, kyllä näin. Ja meilläkin on Etelä-Karjalassa rakennettu tämmöistä verkostojohtamisen mallia jo lähes vuoden ajan siellä, että jos nyt johdon taso ajattelee, että se varmasti sen mallin käyttöönotto ja tämmöinen niin kuin jatkaminen on sitten semmoisia tulevaisuuden asioita. Ja ehkä jatkosta haluaisin sen vielä sanoa, että meillä on hyvin paljon ollut sellaisia aika konkreettisiakin kokeiluita, että on esimerkiksi, jos ajattelee tätä varhaista tukea, niin vaikkapa otan Lappeenrannasta esimerkin, että kaikki yläkouluihin palkattiin koulunuorisotyöntekijät, ja he nyt sitten jatkaa, kaupunki itse jatkaa sitä toimintaa, kun sitä nyt tässä pilotoitiin ja kokeiltiin ja hyväksi havaittiin tai tämän tyyppistä. Tai Riitta Hakoma toi tuossa aamupäivällä esiin tämmöisen tahoauton, joka sinne koulukieltäytyjän kotiovelle jopa voi mennä. Eli just niitä asioita, mitä nousi aamulla Niina Halmeen esityksessä, niin koen, että siellä on monta semmoista, mihin on pystytty tarttumaan ja toimintamallia luomaan. Ja se tahoautokin jatkaa ensi vuonna sitten. Ja, että on niinku tämmöisiä, mitkä sitten kunnat tai Exote on jo niinku miettinytkin, että millä tavalla mikäkin toiminta sitten jatkuu. Selvä. Hei, kiitos teille tosi paljon. Kiitos hienosta esityksestä ja kommenteista. Ja hyvät ystävät, on varmasti isommankin keskustelun aika siitä, että minkälaisia malleja on ja miten on tehty ja miten tässä kaikessa on pärjätty. Ja sen keskustelun aika koittaa ihan hetken kuluttua, kun aloitamme keskustelun kuultujen ulkoisen arvioinnin tulosten jälkeen. Ja nyt pyydänkin lavalle, ja me voidaan samalla mennä kuuntelemaan, kun toimitusjohtaja Mikko Wennberg Oval Groupista tulee kertomaan, ovatko yhdessä tekeminen ja tämä kokonaisvaltainen muutos edistyneet. Ja sen jälkeen yhdessä keskustelua panelistien ja teidän kanssa. Annetaan heille vielä aplodit ja Mikolle samalla tervetuloa. Ensinnäkin kiitos paljon Kaimalle tuossa edellisestä esityksestä. Se aika hyvin demonstroi ja toi esiin, sanotaan niin kuin itse asiassa valtaosan niistä pointeista, mitä me tässä arvioinnissakin tuodaan esiin. Teillä on ollut pitkä päivä tänään, ja mä yritän nopeasti tai aika tiiviisti
tiivistää niitä, mitä meidän keskeisiä havaintoja jollain tavalla myös ikään kuin tulevaisuuden katsoen, vaikka tämä on aina arviointi jossain määrin on aina toina, niin sitä taaksepäin katsovaa. Tätä arviointia on tehty samanaikaisesti muiden STM-kärkihankkeiden arvioinnin kanssa, ja ne näkökulmat, joita meillä tässä arvioinnissa on tietyllä tavalla se viitekehys, josta tätä on tehty, niin tulee tavallaan sellaisen niin kuin yleisen kärkihankkeiden arvioinnin näkökulmien kautta, ja niiden kautta myös tänään tätä esitystä teille jäsennän. Mä luulen, että aika moni tänään, mä en teitä kaikkia kasvoja täältä toinen riittävän tarkasti näe, mutta on ollut tavalla tai toisella mukana tässä meidän arvioinnissa. Me käynnistettiin tätä silloin keväällä ja nyt käytännössä itse asiassa ihan viime viikon lopulla. Meillä on ensimmäinen luonnosversio näistä keskeisistä koko raportista, mutta sisältää meidän keskeiset johtopäätökset nyt valmistui. Ja tässä kaiken kaikkiaan, en tiedä kuinka paljon tällä hetkellä salissa ihmisiä, mutta reilu 100 haastattelua tehtiin. Tehtiin kaiken kaikkiaan 3 kyselytutkimusta niin, että kaikille hanketyöntekijöille, sitten kaikille kunnille ja kuntayhtymille niistä LAPEn merkityksistä ja vaikutuksista ja sitten vielä tässä niin kuin johtamiseen liittyen ohjausryhmälle. Ja sitten vielä käsiteltiin näitä alustavia tuloksia sitten alueellisissa tulostyöpajoissa, joita kaiken kaikkiaan 17 kappaletta järjestettiin. Ja sitten tietysti se kaikki kirjallinen aineisto, jota meillä niin valtakunnan tasolla on, kuin sitten teidän niissä maakunnallisissa hankkeissa ja muissakin valtakunnallisissa hankkeissa sitten on. Eli melkoinen tuo aineistopohja tässä on. Mutta niin kuin viittasin tuossa tuohon edelliseen esitykseen, niin sitten taas toisaalta, ne keskeiset viestit ja keskeiset asiat on siellä aineistossa aika selkeitä. Tällä hetkellä mennään siinä vaiheessa, niin kuin sanoin, että luonnosta on olemassa ja vielä tässä tavallaan kaiken sen palautteen pohjalta, mitä tässä käsittelyssä me saadaan, niin sitten me vielä tätä työstetään niin, että tietysti sitten hankkeiden jälkeen, niin sitten se varsinainen arviointiraporttikin valmistuu. Mä en itse asiassa käy sen enempää, mä muistutan vaan siitä, että ei tarvitse hirveästi edes nähdä tuonne. Täällä on eri hankkeiden edustajia, jokaisella hankkeella on omia tavoitteita ja suunnitelmia, me edellä kuultiin paljon siitä, että minkälaisia asioita Varsinais-Suomessa on tehty ja miten siellä siinä työssä on edistytty. Sen lisäksi tässä koko on alun perin ollut hankesuunnitelma tässä koko LAPE-työssä, jossa meillä on asetettu sinne vuoteen 2025 sellaisia laajoja vaikuttavuustavoitteita, ja sitten meillä on lähempänä, eli vuonna 2019 asetettuja toiminnallisia tavoitteita, ja sitten on kustannuksiin liittyviä tavoitteita. Ja kun me tehdään arviointia aina, niin me ollaan tavalla tai toisella myös sidottu sitten siihen ikään kuin niihin lähtökohtiin, vaikka me ymmärretään se, että tavoitteet muuttuu, ja kun ymmärrys lisääntyy, sen mukaan myös sitten tietyllä tavalla niitä tavoitteita täsmennetään, ja toimenpiteitä täsmennetään, mutta me ollaan aina väistämättä vähän sidoksissa sitten siihen niihin lähtökohtiin, että mihin tässä koko LAPE-muutoksessa on alun perin lähdetty pyrkimään. Tämä sen verran taustottaakseen siihen niitä tiettyjä johtopäätöksiä ja tiettyjä näkökulmia, mitä tässä tulee. Enemmän tai vähemmän ne tavoitteet, niin ne heijastuu sinne erilaisiin maakunnallisiin hankkeisiin ja muihin hankkeisiin, mutta sitten sanotaan, että niin kuin tuossa edelläkin tuli, niin tämä on tietysti tavattoman laaja kokonaisuus, ja täällä on tavattoman paljon erilaisia toimenpiteitä ja tuloksia, joita me tässä katsotaan lähinnä, sanotaan tällä niin kuin valtakunnan tasolla, tällaisella laajemmalla strategisella tasolla. Mutta nämä keskeiset johtopäätökset on aika konkreettisia. Jos lähdetään siitä, että se positiivinen asia, mikä tässä on, ja ei ole niin kuin yllättävääkään, että jos ajatellaan niin kuin tätä porukkaa ja tämän porukan ulkopuolellakin, niin jos ajatellaan strategisia tavoitteita, niin isoja päämääriä, mihin tällä koko LAPE-muutosohjelmalla pyritään. Ne jaetaan tavattoman laajasti. Se, että me jaetaan ne päämäärät laajasti, niin se ei ole itse asiassa sinänsä mitenkään harvinaista, mutta se mitä te myös teette, niin itse asiassa keskeiset toimenpiteet ja ne keinot, joilla tähän pyritään, niin jaetaan tässä kentällä aika laajasti. Sekään ei ole siinä mielessä yllättävää, että jos ajatellaan perhekeskustoimintaa, niin kuin tuossa edellä viitattiin tavallaan siihen, mikä on ollut se niin kuin keskeisin ja konkreettisin osa monella tavalla sitä LAPE-muutosohjelmaa tässä niin kuin tämän toimeenpanon aikana, johtuen muun muassa siitä, että se on nyt kaikissa, se on ollut sellainen kokonaisuus, mikä on ollut kaikissa maakunnissa, ja se tietysti nivoo myös ne muiden kehittämiskokonaisuuden tavoitteet yhteen. Ja tietysti jos tätä ajattelee, tätä kokonaisuutta, niin on itse asiassa
ensimmäisen kerran taisin arvioida vuonna 2006, oli sosiaalialan kehittämishanke, mikä päättyi silloin. Ja siellä oli perhehanke siellä, missä perhekeskustoimintaa alettiin kehittämään. Sitten meillä oli kaksi kasteohjelmaa, joiden aikana on perhekeskustoimintaa kehitetty ja nyt Lapessa viety edelleen eteenpäin. Eli tämä taustuttaa sitä, että meillä on ikään kuin hyvin ikään kuin vahva näkemys siitä, eli se tavoite, mitkä on ne oikeita keinoja, mitkä on ne toimintamalleja, joilla me pyritään näihin tavoitteisiin pääsemään. Kuinka moni täällä muuten, nostakaa käsi ylös, ketkä tekee päätyötään sivistystoimen puolella. Täällä on melkein, sanotaan toi, noin silmämääräisesti, niin yksi kolmasosa, mikä on aika hyvä tulos. Ja tällä tavalla kuvastaa sitä tavallaan muutosta, mitä tässä niin kuin Lapen aikana on pyritty tekemään siihen. Että tavallaan keskeinen ajatus on ollut se, että me haetaan sitä tavallaan sitä lapsiperhelähtöistä toimintamallia, missä yhdistyy tavallaan niin kuin hallinnonalarajat ylittävästi se toiminta. Ja tietysti tämän niin kuin haaste tässä lähtökohtana oli se, että tämä valmistelu lähti silloin alun perin sosiaali- ja terveysministeriö vetoisesti, ja sitten tavallaan hankkeet ovat olleet pääasiassa sosiaali- ja terveystoimen hankkeita. Muutosagentit ovat olleet sosiaali- ja terveystoimen taustalta, mikä muodosti sellaisen niin kuin lähtökohdan tähän kokonaisuuteen, mikä heijastui väistämättä läpi oikeastaan tuon koko, se on yksi niistä teemoista, mikä heijastuu läpi tuon koko arviointiaineiston, tavallaan se lähtökohtana ollut painotus sinne sosiaali- ja terveyspuolen teemoihin, mikä näkyy tietyissä ratkaisuissa ja vaikkapa siinä, että se on enemmän varhaiskasvatusikäisissä ne painopisteet ja sitten siellä sitten niissä tietysti perheiden erityistilanteissa. Mutta tämä on tietysti, niin kuin sanotaan, kokonaisuus, niin kuin tämä mun käsi viittaaminen tai se tulos osoitti sitä, mitä on myös pystytty viemään paljon eteenpäin. Maakunnalliset hankkeet ovat hyvin erilaisissa tilanteissa. Osassa maakunnallisia hankkeita tätä yhteistyötä on pystytty viemään paljon niin kuin tehokkaammin eteenpäin kuin toisissa. Se, mikä tuossa edellä tuli itse asiassa aika hyvin esiin, tai erinomaisesti esiin, on oikeastaan oikein muotoilu, oli se, että kun me tehdään isoa muutosta, niin se täytyy tehdä aina palasissa. Se täytyy palastella, se täytyy hankkeista, se täytyy tehdä tavallaan viedä ikään kuin toteutettavissa oleviin kokonaisuuksia. Tämä on ollut tietysti sellainen, minkä kanssa kaikki ovat painineet tällä niin kuin ajan, resursseiden ja tavoitteiden välisen suhteen kanssa. Ja tietyllä tavalla se, että lähtökohtaisesti, jos näitte noita tavoitteita, mitä tuossa edellä oli, niin on selvää tietyllä tavalla, että sellaisen muutos tietyllä tavalla ikään kuin muutosohjelman aikana, mikä tässä on nyt niin kuin sen kärkihankkeen toteutusaikana toteutettu, niin ei voida ajatellakaan, että sen tyyppisiä muutoksia saadaan toteutettua. Ja tämä on tietysti aina perushanketyön haaste. Se on se, että sinne ilmestyy sinne käytävälle niihin pariin tyhjään koppiin pariksi vuodeksi uusia ihmisiä, ja ne tekee sitä hanketyötä, ja sitten kun se pari vuotta on mennyt, niin sinne ilmestyy raporttihyllyyn, ja sitten se organisaatio jatkaa siellä ja hanketyön, ja sitten taas tulee uudet hanketyöntekijät. Ja tämä on tavallaan niin kuin se, mitä tässä on pyritty tietysti tavallaan tällä, se, että tämä ei ole, vaikka tämä on hanke ja tämä on ikään kuin määräaikainen, mutta se, että ajatus siitä koko muutoksesta, että se ei ole jotain sellaista, mikä alkaa ja päättyy ja sitten homma saadaan pakettiin, vaan käynnistetään pidempiaikainen muutos, on tärkeä lähtökohta. Mutta käytännössä ne maakunnalliset hankkeet, missä te työskentelette, niin kaikki kohtaa tätä samaa haastetta, mutta sitten se sama haaste tulee tietysti myös siellä hetken päästä, puhun tuossa niin kuin valtakunnan tasolla, miten tämmöiset perinteiset hanketyöhaasteet näkyy. Se toinen sellainen teema, mikä tässä niin kuin menee väistämättä vahvasti tämän koko aineiston läpi ja se tavallaan heijastuu kaikkeen, niin on tämän Lapeen muutosohjelman integroitiminen tähän sote-maakuntavalmisteluun. Ja se on tietyllä tavalla hankala kokonaisuus sen takia, jos me ajatellaan, me mietitään sitä historiaa, mikä tässä on taustalla, niin tämä on tietysti niin kuin ollut muuttunut myös tässä matkan varrella, ja se ymmärrys siitä kokonaisuudesta on muuttunut. Se ehkä sellainen niin kuin teoreettinen haaste tässä on tietysti se, että jo lähtökohtaisesti tietyllä tavalla niin kuin sote-maakuntauudistus toimii vähän Lapin perustavoitteita vastaan siinä mielessä, että se repii niin kuin irralleen niitä voimakkaammin irralleen niitä palveluita, mitä pyritään integroimaan. Ja se on tietysti niin kuin lähtökohtaisesti sellainen tavallaan niin kuin perushaaste, mikä entisestään korostaa sitä, että me tarvitaan sitä integraatiota. Mutta se, että tämä on ollut se on varmaan niin kuin se suurin tietyllä tavalla niin kuin arkipäivän haaste siinä niin kuin maakunnallisissakin kehittämishankkeissa, se, että mikä se Lapen tavoitetila suhteessa siihen tulevaan sote-makurakenteeseen on, ja sitten taas, että miten me pystytään
tuomaan se sellaiseen rakenteeseen, jota ei vielä ole olemassa, miten me pystytään tekemään niitä päätöksiä. Ja tämä on se haaste, mikä tässä on ollut tietyllä tavalla. Se on ollut nyt mahdollisuuksia, se on korostanut sitä tarvetta tälle Lappeen muutosohjelmalle, mutta se on käytännössä myös toi vienyt edellytyksiä siltä, että sen muutoshankkeen aikana niitä tavoitteita on pystytty saavuttamaan. Niin kuin sanoin, että tässä on muutama teema, mikä korostuu voimakkaasti tässä tuo läpitarviointiaineisto, että tämä hallinnonalarajojen yhteistyö on yksi niistä teemoista, mikä tuli jo tuossa tavoitepuolella esiin, mutta niin kuin totesin, niin se on sellainen ikään kuin teema, mitä on kuitenkin pystytty kuromaan tässä hankkeen aikana selkeästi tavallaan sitä epätasapainoa kiinni, ja joissakin maakunnallisissa hankkeissa tämä sivistystoimen integrointi on ollut hyvinkin onnistunutta, mutta se on ollut sellainen ikään kuin lähtökohtainen tämä johtamisrakenteeseenkin heijastuva haaste. Se näkyy sitten myös kansallisessa toimeenpanossa siinä, että opetustoimen puolella opetushallituksen resurssointi rooli on ollut sitten taas tietysti huomattavasti kevyempää kuin THL, jolla on ollut sitten taas aivan tietysti toinen rooli tässä kansallisen toimeenpanon tuessa. Mä puhuin siitä hanketyöhaasteista, mikä on se tyypillinen. Täällä on paljon hanketyöntekijöitä, ja tiedätte sen, että sen perinteisen hanketyön haasteet on se, että ne ei integroidu siihen organisaatioon, tulee ulkopuolelta hanketyöntekijöitä, jos ne ei ole siitä omasta organisaatiosta, ne tekee sen hankkeen, on niitä ulkopuolisia, noi tekee sitä hanketta, kyllä ne pian sitä lähtee meitä häiritsemästä, vähän karrikoin, aika paljonkin karrikoin, ja sitten taas se toiminta jatkuu. Tämä on karrikoidusta se perinteinen hanketyöhaaste, vielä lisättynä niin, että ne saattaa liueta siitä sitten jo ennen kuin se hanke päättyy. Ja täysin ei varmasti tätä ongelmaa kaikissa maakunnallisissa hankkeissa pystytty taklaamaan, mutta se ehkä tässä, mikä on ollut poikkeuksellista, niin tämän tietyllä tavalla, jos verrataan noihin aikaisempiin tämän alan kehittämishankkeisiin, niin tämä on tullut voimakkaammin myös tänne valtakunnan tasolle ja ministeriötasolle. Se tavallaan se on ollut ehkä tämän hallituskauden ominaista ollut se myös tällainen voimakkaampi toi tämä näihin kärkihankkeisiin liittyvä myös poliittinen ohjaus ja sitten toi se oma tietyllä tavalla linja, mikä luo sen haastavuuden sillä edellä puhutulle jalkauttamiselle ja juurtumiselle sitten taas tulevaisuudessa. Se ikään kuin se luo riskejä. Se ei estä mitään, mutta se luo riskejä, mistä täytyy erityisesti kiinnittää huomiota tulevaisuudessa. Ne hankkeet, mitä on toteutettu, jos me ajatellaan maakunnallisia hankkeita, niin sanon, että siinä mielessä on ollut kiitollinen lähtökohta se, että niin vahvasti tässä kentällä jaetaan ne tavoitteet ja ne keskeiset toimenpiteet, joilla niihin tavoitteisiin päästään. Se on mahdollistanut sen, että ne aika hyvin ne hankkeet ikään kuin kiinnittyy niihin Lapen perimmäisiin tavoitteisiin, joskaan ei voida ajatella, että valtioavustusten hakuvaiheessa, kun ne lähdettiin rahoittamaan, olisi ajateltu, että ne olisi erityisen voimakkaasti ohjannut sitä hankkeiden suunnittelua. Ne on lähteneet, mikä on monessa tapauksessa hyvin hyvä sieltä vahvasti sieltä alueiden omista tarpeista. Mutta se, mikä sen oli haasteena, oli tietysti, että olisi niin kuin kaksi perushaastetta. Toinen oli se, että tavallaan tässä tuli toisaalta tämä integroituminen siihen sote-makurakenteeseen on tullut, oli haastavampaa. Mutta sitten myös se ajatus siitä, että tässä oli kantavana ajatuksena se, että tämä olisi toimeenpaneva hanke. Tämä olisi sen tyyppinen tavalla, että meillä on niin valtakunnallinen, käytetään esimerkkinä sitten, käytetään sitä perhekeskusta esimerkkinä, toimintamalli, joka sitten tehdään sinne kullekin maakunnalle siitä se paikallinen sovellutus. Käytännössä nämä muodostuneet aika paljon tällaisiksi niin perinteisemmiksi kehityshankkeiksi, jossa on tavallaan tämän hankkeen aikana viety sitä kehitystyötä eteenpäin. Ja tähän on tietysti niin kuin vaikuttanut se, että se ylipäätään tavallaan, että niitä ei ollut valmiina niitä linjauksia, niitä ei ollut niitä malleja silloin, kun nämä hankkeet käynnistyivät. Ja tietysti tämä aikataulua tässä kokonaisuudessaan vielä toi, tai se kuvastaa sitä haastetta on se, että tosiasiassa monien hankkeiden toteutusaika on ollut noin 1,5 vuotta. Käynnistynyt siellä keväällä 2017 ja nyt te olette pistämässä pillejä pusseen niissä hankkeissa. Se on verrattain lyhyt aika tässä niin kuin pitkässä jatkumossa. Muutosagenteista edellä kuultiin siitä, että mitä muutosagentit muun muassa tekee. Se on yksi niistä työkaluista, joita tässä on tuotu ja IETO-kärkihankkeessa niin ikään.
siihen niin kuin haasteeseen, mikä ministeriöllä on aina, että ainakaan kun valtakunnallinen ohjaus on tavattoman vaikeaa niin kuin, tässä kentällä. Se on narulla työntämistä. Ja tämä muutosagenttitoimintamalli oli tietyllä tavalla yksi ikään kuin tämmöinen innovaatioratkaisu siihen tavallaan tai työkalu siihen, että millä pystytään sitten tavallaan on niitä valtakunnan paikallisia muutosagentteja mahdollistamassa sitä muutosta siellä. Aika monessa tapauksessa sanotaan, että muutosagenttien työnkuvat ovat vaihdelleet paljon maakunnittain, ja se, mikä se muutosagentin rooli on ollut hyvin erilainen eri maakunnissa. Jossain se on enemmän ikään kuin luonteeltaan yksi hanketyöntekijä, ja se integroituminen siihen sote-makuvalmistelu on ollut hyvin kevyttä, kun sitten taas toisissa se integroituminen on onnistunut paremmin. Nämä on usein henkilökysymyksiä ja taustakysymyksiä. Tarkoitan henkilökysymyksellä sitä tietysti, että mikä on ollut tämän henkilön taustasuhteessa sitten siihen valmistelevaan organisaatioon. Käytännössä tietysti niin pahimmillaan tämä on johtanut niihin tilanteisiin, että sitten taas se hankkeen johdon ja muutosagentin välinen työnjako ei ole ollut selkeää, ja sitten taas se on itse asiassa niin lisännyt jossain tapauksissa ehkä sitä muutoskitkaa siellä pikemminkin kuin vähentänyt. Mutta se kaiken kaikkiaan pidetään tärkeänä päätöksenä sitä, että muutosagenttityö jatkuu siinä, että se on tärkeä tavallaan nyt se mahdollisuus siinä, tai vähentää niitä riskejä, mitä tuossa edellä todettiin, vaikkapa siitä että kuntien ja johdon sitoutumisesta. Tuloksista ja vaikutuksista, niin kuin taisin tuossa heti alussa todeta, puhuin vähän tuosta perhekeskustoimintamallin historiasta, miksi siitä niin paljon on tässä niin moneen kertaan puhuttu, niin siinä on oikeastaan kaksi syytä. Niin kuin sanottiin, että kun me sinne kunnilta kysyttiin kunta- ja kuntayhtymiltä tavallaan, että miltä se LAPE näyttäytyy, niin se on ikään kuin se konkreettisin ja selkein osa ja ymmärrettävin osa ollut sitä LAPE-kehittämistyötä, mitä on tehty. Toinen puoli on se, että se nivoo ne muut kehittämiskokonaisuudet aika usein ikään kuin yhteen tavalla. Ne muut kehittämiskokonaisuudet liittyy monelta osin, ei toki kaikilta osin, mutta monelta osin sitten myös tähän perhekeskustoimintamalliin. Niin kuin todettu, niin perhekeskustoimintamalli on tietysti sellainen, mistä on niin osalla monissa maakunnissa niin pitkää kokemusta, ja siinä on erilaista historiavaihetta, ja nyt on pystytty viemään sitten taas sitä toimintamallia eteenpäin, mutta sanotaan, että kaikkialla luonnollisestikin työ vielä edelleen tässä jatkuu, eikä se varmasti koskaan valmiiksi tulekaan. Sellainen, mikä kuulostaa hirveän latteelta, on se, että tavallaan tämä yhteistyön lisääntyminen. Mutta se on itse asiassa ollut minusta tietyllä tavalla yllättävämpiä ikään kuin siis sellaisia verifioitavissa, aidosti ikään kuin todennettavissa olevia tuloksia, että miten nämä tavallaan ne LAPE-hankkeet on paikallisesti pystynyt tekemään ja LAPE-ryhmät, ne on oikeasti luonut edellytyksiä sille yhteistyölle ja sille tavallaan sille lapsiperhekeskeiselle, sille niin kuin asiakaslähtöiselle ajattelumallille ja sen toteuttamiselle. Ja se, mitä sitten taas ei voisi koskaan olla liikaa korostamatta, on niin kuin tällä kentällä, kun me ajatellaan tätä työtä, niin se, että tätä ihmiset tekevät sydämellään tätä työtä. Ja se on niin kuin siis sellainen asia, mitä sanotaan, että tässä ei aika vähän, tässä on usein kysymys malleista ja prosesseista ja ei välttämättä edes tiedosta, vaan siinä se muutos syntyy sitä kautta, tai se, niin kuin se ero tulee siinä. Ei ole kyse siinä, että meillä on hyvä malli, vaan se, että ihmiset on sitoutuneet siihen työhön ja tekee sitä sydämestään. Ja se on jotain sellaista, mikä on aivan ominaista niin kuin koko tälle sektorille. Ja se on ihan tavattoman suuri voimavara, ja sitä ei välttämättä niin kuin, aina nosteta riittävästi esiin niiden ikään kuin erilaisten mallien taustalta. Siksi me haluamme nostaa sen tuonne niin kuin yhdeksi niin kuin keskeiseksi asiaksi, ja täällä niin kuin puhutaan tuloksista ja vaikutuksista. Mutta sitten se haastava puoli, mikä tässä nyt tietysti on kokonaisuudessaan, on se, että jos ajatellaan sitä tavoitteena olevaa yhtenäistä palvelukokonaisuutta, lapsiperhelähtöistä toimintamallia, niin se on tietysti niin kuin vahvasti nyt sidoksissa tähän koko meidän tulevaan sote-maakuntarakenteeseen, ja ne ei ole voinut siirtyä osaksi niitä rakenteita, kun niitä rakenteita ei ole ollut, ellei sitten ole ollut valmiina sivukuntayhtymän pohjasta rakenteita. Tämä tarkoittaa sitä, että käytännössä ne on toistaiseksi nyt parhaimmillaankin ne tulokset kuitenkin ikään kuin luonteeltaan
käsikirjoja, hyvät käytännön dokumentteja, mutta myös sitä yhteistyön ikään kuin yhteistyörajapintojen rakentamista siellä LAPE-ryhmissä. Mutta siis sitten kun me puhutaan niistä konkreettisista tavoitteena olevista tuotoksista, tuloksista ja sitten niistä pitkäaikaisista vaikutuksista, niiden osalta on vielä liian aikaista todeta muuta kuin se, että käytännössä me tiedetään, mitkä on niitä keskeisiä kysymyksiä siinä, että mitä tässä kun tulevaisuuteen mennään, niin mitä pitää ratkaista, ja se on tämä. Oli se ratkaisumalli mikä tahansa sitten tulevaisuuden sote-maakuntarakenteessa ja siinä johtamisessa, niin se työ, mitä on tehty, ei ole varmastikaan mennyt hukkaan. Sitä pystytään siellä hyödyntämään. Nyt on oleellista se, että miten me saadaan se seuraava steppi tässä eteenpäin. Nämä tällaisena ylätason keskeisimpinä ikään kuin tiivistyksinä siitä yksityiskohtaisemmin, konkreettisemmin ja siitä, että mitä kaikkea Lapessa on syntynyt ja mitkä olet niitä haasteita, mahdollistavia tekijöitä ja keskeisiä tulevaisuuden asioita sitten lisää siinä raportissa. Mutta kiitos tästä. Kiitoksia. Ja hyvät ystävät, on aika keskustella tästä ja mä pyytäisin tänne lavalle muutamia keskeisiä henkilöitä keskustelemaan ja myös sitten kommentoimaan kaikkia, mitä esille tulee. Ensimmäisenä hankepäällikkö Hanne Kalmari sosiaali- ja terveysministeriöstä. Annetaan Hannelle aplodit, tervetuloa. Johtava asiantuntija Esa Iivonen Mannerheimin lastensuojeluliitosta. Tervetuloa Esa. Samoin tutkimuspäällikkö Johanna Lammitaskula Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Hyvinvointipalveluiden päällikkö Sanna Natunen Lappeenrannasta, tervetuloa myös tänne. Ja viimeisenä Hanna Harju Virtanen, hankepäällikkö Pirkanmaan LAPE, tervetuloa. Olkaa hyvä. Tehdäänkö näin, että istutte ja otatte mukavan asennon. Ja näin, viestiseinä toimii ja sitten toimii myös käsi ylös -menetelmä, mutta on sovittu, että kysytään nyt teiltä, joilla on ollut kädet savessa tekijöitä, olette ollut tässä, niin mä kysyisin, mitä te nostatte esille noista äsken kuuluista tuloksista? Siellä oli huomioita, jos monenlaisia. Kuka haluaa aloittaa sieltä? Ja katson Hannea. Anne, aloita sinä. No, kiitos. Ihan ekana täytyy sanoa, että mitään sellaista jättiyllätystä ei tullut. Jo ehkä ihan sen takia, että Mikko Wennberg kertoi siinä, että nämä LAPE-tavoitteet, myös ne toimenpiteet niiden tavoitteiden saamiseksi, niin jaetaan laajasti. Ja se sama tuntuma mulla on ollut oikeastaan vuodesta 16 alkaen, koska tietyllä lailla niiden tavoitteiden ja toimenpiteiden kannatus mittautettiin jo silloin syksyllä tai kesällä 16, kun valtionavustukset oli haussa. Ja kun tuli, ehkä se mun jättiyllätys tuli siinä kohtaa silloin, että kun kaikki maakunnat lähti näihin talkoisiin mukaan. Toinen, mikä on ollut sellainen, minkä niin ikään oli tässä Mikon puheenvuorossa, oli se, että kuinka tätä työtä on tehty sydämellä, ja mä lisäisin siihen, että ehkä myös tahdolla. Edesmennyt ukkini olisi sanonut, että tässä on ollut paljon hyviä työihmisiä mukana, jotka jaksaa tehdä työtä aamusta iltaan ja tulee toimeen aika pienillä yöunilla tarvittaessa, ja sitten on semmoinen kova hengenpalo ja omistautuminen lapsille ja nuorille ja perheille, niin niitä tyyppejä tässä on ollut paljon mukana. Ja jos nyt ihan vielä sitten nostaisi semmoisen, mikä mua siellä ilahdutti, niin
niin oli todella mukava kuulla ulkoisen arvioitsijan näkemys siitä, että LAPE on tänä lyhyenä kautena jo niin onnistunut lisäämään sitä yhteistä työtä ja vuoropuhelua yli hallinnon alarajojen. Otetaan nyt nämä vaikka. Niin, vaikka alkuun nämä. No sitten vaikka Johanna siitä vierestä. Mitä sinä, oliko sulle yllätyksiä, olitko asioista samaa mieltä, eri mieltä? Tunnistin varsin hyvin ihan samat asiat, mitä Hannekin tässä mainitsi. Eli sen, että hyvin lyhyessä ajassa valtavan suurien kysymysten kanssa on tehty ihan valtava määrä työtä. Ja nimenomaan sillä sydämen palollahan se on ollut mahdollista. Tietenkin sitä miettii, kun on niin kuin hyvin läheltä nähnyt sitä toimeenpanon tukea THL:ssä ja sitä uurastusta, niin miettii, että kuinka kestävä kehitys se tavallaan on, että kuinka kauan ihmiset jaksaa tällaista urakointia. Mm. Mutta ehkä se sydämen palo siinä auttaa todellakin, että se on niin mielekästä tekemistä ja tärkeänä pidettyä, että sitä sitten on jaksettu todellakin ja on saatu niin kuin huimasti aikaan myöskin paljon asioita ja vielä jää työtä paljon tehtäväksikin sitten toisaalta. Ja sitten sama, mikä myöskin on selvästikin tapahtunut näiden vuosien aikana, minkä taas niin kun LAPE-ohjausryhmässä on myöskin pystynyt havaitsemaan, on juuri tämä sosiaali- ja terveysministeriön ja opetus- ja kulttuuriministeriön ja sitä myötä sitten sote-hallinnon alla ja sivistyspuolen lähentyminen, keskusteluyhteyden selkeä paraneminen kohti yhteisiä tavoitteita yhteisten lasten asioiden ympärillä, niin se on ollut äärimmäisen hienoa nähdä. Mm-hmm. Mitä mieltä on sitten puolestaan Esa? No, kyllä ihan tuttuja asioita oli, ja tässä mitä äsken sanottu, niin niihin voi yhtyä, ja oikeastaan tämä monitoimijuus, niin siinä toisin vahvasti esille se, miten myös järjestöt ja seurakunnat on ollut tässä kokonaisuudessa niin kuin julkisen sektorin niin kuin kanssa kumppaneina, ja se on selvästi niin kuin lisännyt tietoisuutta esimerkiksi siitä, mitä niin kuin järjestöt tekee, ja muun muassa tässä perhekeskustoimintamallissa niin järjestöt on tosi vahvasti ollut mukana, ja se, mitä esimerkiksi MLL:ssä on jo pitkään tehty, esimerkiksi perhekahvila työtä näitä avoimia kohtaamispaikkoja, niin se on hyvin niin kuin päässyt kautta linjan koko Suomessa niin kuin mukaan. Ja semmoinen yksi, mikä mun mielestä tässä oikeastaan juuri mikä tässä aikaisemminkin tuli, tämä ihmisten niin kuin sitoutuminen, niin loppujen lopuksi niin kuin LAPEssa kaikilla tasoilla, jos katsoo valtakunta, maakunta, kuntataso, niin on ollut todella paljon ihmisiä niin kuin mukana. Ja aina jos me ajatellaan niin kuin muutosta, niin organisaatiothan ei tee yhtään mitään muutosta. Aina vain ja ainoastaan ihmiset tekee muutoksen. Ja strategia ei tee mitään muutosta, vaan voi sanoa, että se toimintakulttuuri, jossa on se strategia sisäistetty, niin tekee sen muutoksen. Ja tässä voi sanoa, että aika on ollut niin lyhyt, niin ilman tätä tässä näin paljon olisi ollut ihmisiä. Ja myös esimerkiksi nämä maakunnalliset kehittämishankkeet ja se, miten tämä on jalkautettu alueellisesti, niin mä uskon, että sillä on niin kuin todella iso merkitys siinä, miten niin kuin sote- ja maakuntauudistuksessa nämä lasten, nuorten ja perheiden asiat niin kuin pääsee esille. Että jos me ajatellaan, että joka tapauksessa niin kuin nämä asiat niin kuin tulee muuttumaan, ja jos ei tavallaan lasten, nuorten ja perheiden parissa olevat ihmiset ole itse tekemässä sitä muutosta, niin se muutoksen tekee silloin joku muu, ja se ei välttämättä ole niin perillä näistä lasten, nuorten ja perheiden asioista ja sillä tavalla niin sitoutunut. Että tämä kyllä on ollut niin kuin erinomainen mahdollisuus tässä ajassa niin vastata niin. Niihin haasteisiin, mitkä niin kuin joka tapauksessa on tässä maassa tapahtunut. Niin, mieluummin muuttaa sitten itse. Kyllä. Niin just. No, otetaan sitten Lappeenrannasta näkemys asiasta. Sanna. Joo. Kyllä tunnistin arvioinnin pohjalta, että samassa hankkeessa on tehty töitä ja ei sinällään mitään yllättävää, mutta ehkä meillä sitten tuolla Etelä-Karjalassa niin
Myös tämä sivistystoimen puoli on ollut erittäin vahvasti mukana hankkeessa alusta lähtien, eli ei ole pelkästään sote-vetoista ollut. Ja siinä tietysti meillä sitten on auttanut se, että meillä on ollut Eksote, joka on hoitanut meillä sekä sosiaali- ja terveyspalvelut vuodesta 2010 lähtien. Et sitä yhteistyötä tavallaan ei ole tarvinnut aloittaa sieltä sote-integraatiosta niinkään, vaan ollaan päästy sitten hiomaan sitä kun peruskunnan ja sitten sosiaali- ja terveystoimen yhdyspintaa. Ja nyt tässä tuli esille nämä järjestöt, niin ehkä myös se on ollut tässä meidän maakunnassa erittäin hyvä asia, että järjestöt on päässyt mukaan sekä sinne sosiaali- ja terveystoimen yhdyspintaan, että sitten sinne kunnan ja meidän yhteiseen tekemiseen. Eli että me ehkä siinä Eksoten synnyttämisvaiheessa ja siinä käynnistysvaiheessa niin käperryttiin aika pitkälti sisäänpäin, eli hiottiin sitä meidän yhteistyötä, ja nyt on ollut sitten aika sitten mahdollistaa myös ne järjestöt sitten tähän yhteiseen lasten ja nuorten asioiden edistämiseen. Okay. No, mitä sanoo sitten Hanna Pirkanmaalta? Ja tosiaan kysymys kuuluu, kommentti äsken kuultuihin arvioinnin tuloksiin ja vaikutuksiin. No joo, kyllä ihan Pirkanmaan näkökulmastakin kuulosti siltä, että myös meitä on varmasti tässä arvioitu ja ihan tuttuja asioita nousi esille. Tosiaan meillä on ollut se tilanne, että hyvin voi allekirjoittaa sen, että nämä tavoitteet ja ne keinot, joilla näihin tavoitteisiin on ajateltu päästävän, niin on ollut helppo kaikkien sektoreiden ja kaikkien lasten ja perheiden palveluiden parissa työskentelevien allekirjoittaa. Se, mitä jäin tuossa miettimään, niin mä ehkä jotenkin näkisin Pirkanmaan näkökulmasta, että kuitenkin ehkä reippaampi askel kuin mitä tuossa arvioinnissa tuli esille, niin on otettu sen suhteen, että lasten ja perheiden palvelut mun mielestä nähdään nyt enemmän kokonaisuutena. Ehkä siinä ei olla käytännössä vielä ihan hirveän pitkällä, mutta se liittyy nimenomaan siihen yhteiseen tahtotilaan, jossa katsotaan lasten ja perheiden palveluita ensimmäistä kertaa mun mielestä kokonaisuutena. Helppo allekirjoittaa myös se, että kokonaisuus on ollut valtavan laaja ja on pitänyt pilkkoa palasiin, että sitä on pystynyt viemään eteenpäin. Itse ehkä projektipäällikkönä olen vähän hämmästynytkin siitä, että kuinka paljon on tapahtunut sekä meillä maakunnallisella tasolla että sitten paikallisella tasolla meidän 22 kunnassa näiden asioiden osalta. Että ehkä ennakkoon ajattelin, että tässä on niin paljon kaikkea, että ei varmastikaan kaikkea saada aikaiseksi, mutta yllättävän paljon on kuitenkin onnistuttu saamaan. No, minulla on täällä kysymyksiä, mutta tiedän, että on myös teillä ja havaintoja, niin tässä yhdessä tekemisestä, miten on mennyt, olisiko meillä joku, joka voi auttaa mikrofonin kuljettamisen kanssa? Ella, aloitetaan täältä ja otetaan vaikka, jos olisi pari-kolme kommenttia vaikka nyt peräkkäin, niin voidaan niistä sitten jutella yhdessä. Nostakaa vaan muutkin kättä, mutta ole hyvä. Kiitoksia. Minun nimi oli Pirjo Luokkala ja kiitoksia näistä erinomaisista ja hyvin valmisteluista puheenvuoroista, mitä olemme koko päivän kuulleet. Mä tietyllä tavalla nyt haastan. Mä en itse ole ollut tässä LAPEen muutosohjelmassa mukana muuta kuin edellisellä kerralla ja tulin mielenkiinnosta uudelleen mukaan kuuntelemaan. Olen lasten asioissa yrittäjäpohjalta tehnyt töitä ja päättäjän näkökulmasta. Ja nyt tämän päivän aikana on tuolla tauoilla keskusteltu siitä, että mitä vielä voisi tehdä LAPEssa. Ja niin, sellainen asia, että mä oon kuultu näissä puheenvuoroissa tämmöisiä sanoja kuin johtaminen, integraatio, systeeminen malli, perhekeskus ja jopa se, että on keksitty faktantarkistuskone. Nämä on hienoja sanoja ja hienoja LAPE-tekoja. Ja me arvostamme kaikki niitä. Mutta missä ovat sanat isä ja äiti? Katsoin tätä LAPE-teesilistaa, niin täällä lukee, että sinulla voi olla isä tai äiti. Siis kuulitte oikein. Sinulla voi olla isä ja äiti. Eikös meillä kaikilla ole isä ja äiti?
Tämä kysymys oikeastaan, minä heitän tämän vähän niin kuin haasteellisesti, että nämä nuoret miehet, jotka tässä meille piti tämä Oliver ja Erik puheenvuoro, niin he otti tämän asian, jota olen koko päivän odottanut. Eli se, että meillä siellä keskiössä olisi ne ihmiset, jotka tuntevat oman arkensa, ovat arkensa omia asiantuntijoita myös silloin, kun he tarvitsevat apua. Ja mä ajattelin, että nyt jatkossa, kun tätä Lapea kehitetään, niin enemmän otettaisiin mukaan tähän kehittämiseen näiden nuorten esiin nostamat asiat. Eli nimenomaan se asiakas, eli se perhe, siellä isä, äiti ja ne sisarukset, isovanhemmat, jotka kuuluvat siihen ympäristöön myös. Nekin puuttuu tästä kokonaan. Kiitos. Kiitos tosi paljon. Ja sitten siellä reunassa on toinen kommentti tai kysymys. Marja Kankarranta Jyväskylän yliopistosta, mutta myös 13-vuotiaan pojan äitinä. Ja jatkan tuosta aika samalla teemalla. On ollut todella innostava ja kiinnostava päivä. Ja on kiva nähdä tuo teksti kohti aitoa lapsi- ja perhelähtöisyyttä. Mä laitoin tänne, kirjasin aika monta kysymystä tuon arvioinnin perusteella, mutta myös tämän kuulemani perusteella. Ja toisaalta puhuttiin siitä, että muutosta joutuu palastelemaan osiin. Mutta sitten kuitenkaan sitä lasta ei pystytä, eikä voi palastella osin, eikä sitä perhettä. Eli kaikkien tahojen mukanaolo ja toimisuus on tärkeitä, mutta samaa pikkusen on odotellut, että mitenkä vielä vahvemmin se lapsen, nuoren ja perheen toimijuus. Ne ei todellakaan voi olla sitä kohteita sille moniammatilliselle yhteistyölle. Mulla on täällä kysymyksiä, miten tätä voidaan arvioida tai on arvioitu lasten, nuorten ja perheiden näkökulmasta, voisivatko lapset, nuoret ja perheet olla mukana, kun mietitään, mitä vaikutuksia ja tuloksia on saatu. Miten tässä on onnistuttu edistämään lasten, nuorten ja perheiden osallisuutta ja miten sitä on arvioitu. Toisaalta, minkälainen kuva on rakentunut lapsista, nuorista ja perheistä? Olikohan mulla muuta? No joo, miten lapset ja nuoret ja perheet saadaan aktiivisiksi toimijoiksi, jolloin silloin voidaan aidosti puhua lapsi- ja perhelähtöisyydestä. Hyvä, kiitos. Kiitos siitä. Ja jos nyt vaikka tähän pysähdytään, eli muutamia kommentteja nyt ainakin niin kuin Hannelta ja Johannalta, että onko siis onko Lapelle tehty lapsivaikutusten arviointi, mutta kuulitte kysymykset, niin mitä vastaatte, että isät, äidit, perheet toivotaan saavan paremmin mukaan, joka oli kai alkuperäinen idea, mutta täälläkin on puhuttu paljon johtamisesta ja systeemeistä. Joo, kiitos molemmille kysyjille. Todella tärkeä huomio liittyen tämän päivän ohjelmaan. Eli on ihan totta, että tämän päivän ohjelmassa täällä paikan päällä ei ole vanhempien, ei isien eikä äitien ääni kuulunut. Mutta ehkä siitä mä rohkenisin olla eri mieltä, että millä lailla isät, äidit, lapset ja nuoret ovat olleet mukana Lapen toimeenpanossa. Se, että perheet ovat mukana kehittämistyössä jokaisessa maakunnallisessa hankkeessa, se laitettiin alun perin valtionavustusten saamisen ehdoksi. Ja sitä on edellytetty ja sitä on valvottu, ja varmaan Hanna Pirkanmaalta esimerkiksi pystyy kertomaan esimerkkejä siitä, että millä lailla meillä on ollut kehittäjävanhemmat, kokemusasiantuntija, nuoret, lasten, nuorten raadit ja niin edespäin mukana tässä tämän kehittämistyön eteenpäin viemisessä, niin erilaisista muodoista. Samoin ehkä sitten siitä, että millä lailla perheiden ääntä on kuultu tässä matkan varrella heidän toiveitaan ja arvioitaan, niin nyt en pysty sanomaan niin kuin suoralta kädeltä, että kuinka monta asiakaskyselyä Lapen aikana on eri maakunnallisissa hankkeissa toteutettu, mutta niitä on hyvin paljon. Et sillä laillakin on pyritty keräämään sitten myös niin kuin isommilta määriltä perheitä niin näkökulmia siihen, että mikä on tärkeää, mikä heille on tärkeää palveluissa ja niin edespäin. Joo, jos mä jatkan tästä, että todella hyvä kysymys sieltä tuli, ja jotenkin siinä on, mä näen sen sillä tavalla, että varmaan siellä ruohonjuuritasolla on ollut mukana paljon lapsia, nuoria, äitejä, isiä, ehkä isovanhempiakin. Sitten se, mikä näkyy täällä niin kuin Lape
ohjelmatasolla on, mitä tarkoittaa lapsi- ja perhelähtöinen, niin se on ollut sitä toimintakulttuurin muutoksen tekemistä myös, mikä tarkoittaa, että ammattilaisten korvien välissä olevaa tapaa ajatella ja siitä seuraavaa tapaa toimia pyritään muuttamaan. Silloin me joudutaan tekemään todella paljon työtä kuitenkin sitten niiden ammattilaisten niin kuin työn ja kulttuurin kehittämisessä. Ja totta kai siinäkin on niin kuin hyvä olla dialogikumppaneina ne lapset, nuoret ja perheet, mutta väistämättä meidän täytyy todella paljon laittaa paukkuja siihen, mitä ne ammattilaiset siellä yhdessä keskustelevat ja toimivat. Eli se taso on niin kuin todella tärkeä kuitenkin, jotta päästään siihen perimmäiseen tavoitteeseen, mikä tässä on. Sitten tietysti yksi, mikä on ollut jossain määrin koko ajan myöskin läpileikkaavana teemana, on se perheiden moninaisuus. Ehkä itseänikin vähän välillä on mietityttänyt se perhe, että käytetään vain sanaa perhe. Perhe voi olla niin monta erilaista asiaa loppujen lopuksi, ja perheen sisällä on monenlaisia perheen jäseniä, jotka tavallaan hukkuu siihen, jos me vaan käytetään sanaa perhe, niin me ehkä sitten saatetaankin tarkoittaa vaikka niitä äitejä ja pikkusen unohtaa ne isät, tai sitten me saatetaan ajatella jotain semmoista hyvin niin kuin perinteistä ydinperhettä, mutta me unohdetaan sitten vaikka uusperheet tai samaa sukupuolta olevat vanhemmat tai isovanhemmat, jotka voivat olla tärkeitä lapsia ja niin edespäin. Tämäkin keskustelu siitä, mikä on perhe, on todella tärkeä, jotta sitten se perhelähtöisyys aidosti toteutuu. Esa, pyysit vielä puheenvuoron. Joo, ihan lyhyesti jatkan tuosta, että tosiaan jos ajattelee niin kuin ihan perhekeskustoimintaa ja sitä ajatusta siinä, niin kyllähän siinä juuri vanhemmuuden tuki, mukaan lukien niin kuin vertaistuki ja eri muodoissaan on aivan keskeisenä ja semmoinen aktiivinen niin kuin lapset ja perhe toimijana, tämä toimivuus, että ei vain niin kuin toiminnan kohde, vaan niin kuin esimerkiksi juuri siinä kehittämistyössä ja todella paljon ollut todella niin kuin tuossa äsken tulikin mainittua, että näitä erilaisia kyselyitä, jossa juuri tämä toimijuus on niin kuin tullut niin kuin vahvasti tai on vahvasti mukana. Haluatko lisätä vielä? Joo. Eli kyllä tämä LAPE-hanke on antanut mahdollisuuden kuntatoimijoille erityisesti ja myös järjestötoimijoille niin kehittää sitä asiakasnäkökulmaa, oli sitten kyse itse niistä lapsista tai nuorista tai sitten heidän vanhemmista. Eli itse näen, että on ainakin aktivoinut nimenomaan sen toimintakulttuurin muutokseen. Ja ehkä tässä hankkeessakin täytyy erottaa se, että on tämä laaja kansallinen tämmöinen kehityshanketaso ja sitten ainakin meillä maakunnassa se on valunut hyvin pitkälti myös sinne käytäntöön, jolloin me ollaan vaikka koulunuorisotyön työntekijöistä kysytty oppilailta heidän kokemuksia ja mielipiteitä, vaikka meidän tietojohtamisen mallista näyttäisi, että indikaattorit ei tue sen mallin saavutuksia tai vaikuttavuutta, mutta sitten taas se nuorten kokemus puoltaa siitä. Ja ollaan kuultu heidän ääntä ja päätetty, että jatketaan sitä toimintamallia ja itse uskotaan, että se pitkällä tähtäyksellä tuottaa sit myös sinne indikaattoritietoihin meille sitä tuloksia. No, mutta otetaan sitten esille nyt näitä tässä Mikon puheenvuorossa kuuluista myös tämmöisistä asioista, jotka nyt on tullut vähän niin kuin ikävänä yllätyksenä tähän mukaan, jos nyt voi tämmöiseksi kutsua sitä, että sote- ja maakuntauudistus ei ole mennyt sillä tavalla, kun kukaan meistä olisi 4 tai 3,5 vuotta sitten uskonut, vaan sitä vielä, se on vielä kysymysmerkkinä, niin tästä on tullut harmia LAPElle. Niin mitä sanotte tähän, että miten te kommentoisitte tätä? Johanna. No, tietyllä tavallahan se on antanut aika lisän nyt tavallaan kehitellä näitä asioita vielä niin kuin pidemmälle, syvemmälle ja tiivistää, että siinä on se hyvä puoli. Ja ehkä sitten myös, ja erityisesti nyt sitä yhdyspintaa niin kuin miettiä, mikä sitten on tulossa, että miten sitten maakunta ja kunta
pystyy näissä lasten asioissa sivistys- ja sote-puoli niin kuin riittävän hyvin toimimaan. Että siinä mielessä, jos olisi alkuperäisessä aikataulussa toteutunut, niin moni asia olisi ehkä vähän kesken. Mm, okei. Entäs Esa? Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että tässä tavallaan tämä lisäaika, koska kyllähän niin kuin sote-uudistus tullaan joka tapauksessa toteuttaa. Että jos ei se nyt tällä hallituskaudella, niin kyllä mä uskon, että viimeistään seuraavalla, että ei, missään tapauksessa tämä työ ei mene hukkaan. Oikeastaan se, että nyt on saatu vähän siihen lisäaikaa, niin se oikeastaan mahdollistaa myös sen, että nyt niin kuin Lapen tämän vaiheen niin kuin päättyessä, niin kuin vaan jatketaan nyt sitä verkostoitumista ja sitä niin kuin hallinnonalat ja järjestöt mukana, hallinnonalat ylittäen ja järjestöt mukana. Et esimerkiksi se, tämä monitoimijaisuus ja soten ja sivistyspuolen yhteistyö ja järjestöt ja seurakunnat siinä mukana, niin se on niin kuin joka tapauksessa on sitten mitkä ne hallinnolliset rakenteet. Entä maakuntauudistus? No sitten sanotaan näin, että varmasti siinä joka tapauksessa niin kuin tulee uusia tämmöisiä hallinnollisia rakenteita. Onko se nyt sitten, se jää nyt nähtäväksi, että onko se tämän hallituksen maakuntauudistus vai onko se joku toinen. Että joka tapauksessa tämmöisiä, niin kuin jossa on niin kuin isompia kokonaisuuksia, niin on joka tapauksessa tulossa. Niin ja se työ kyllä palvelee niin kuin ihan mitä tahansa malle. Että mä olisin aika, loppujen lopuksi niin kuin aika optimistinen siinä, että tämä työ ei sitten kuitenkaan, niin kuin vaikka se tämä malli, ei nyt mikä on sote- ja maakuntamalli, niin työn tulokset on kuitenkin käytettävissä. Joo. Anne? Joo, vähän tuosta olisin jatkanut, että emmehän me itse asiassa tee LAPE-muutosohjelmaa sen takia, että sote tulee siis. LAPE olisi täytynyt tehdä joka tapauksessa. Ei, se on ollut totta kai ikään kuin se muutos, joka on mahdollisesti joko lyhyemmällä tai pidemmällä aikataululla tässä toimintaympäristössä. Mutta tämä tuli näissä arvioinnin tuloksissa esille, että tämä oli ollut siellä tämä integroimisen kannalta, tämä ilmassa oleva uudistus oli haitannut. Joo. No ehkä tietyllä lailla yksi semmoinen, että toisaalta voi ajatella ja ajattelee itsekin, että sen myötä, että sote-aikataulu esimerkiksi vaihtui tai on vaihtunut kahteen kertaan, niin se on antanut meille toisaalta lisäaikaa, mutta totta kai se on myös niin kuin tuottanut meille tilanteen, jossa on täytynyt orientoitua uudelleen, ja on, että se on ollut hiukan semmoinen liikkuva maali. Niin kuin sanottu, että perimmäiseltään LAPEssa on kysymys asioista, jotka eivät ole riippuvaisia sotesta, sen tulosta tai aikataulusta. Hanna. No joo, Hanne tuossa oikeastaan juuri sanoi sen, mitä piti sanoa. Tosiaan sillä tavoin ajattelin, että maakunnallista hanketta on hankaloittanut, että se maali tosiaan on vähän liikkunut ja välillä on voitu orientoitua siihen, että tehdään vahvasti sitä maakunnallista mallia ja sitten taas on jouduttu vähän peruuttaa ja todettu, että on ainakin jonkun aikaa siltaamiskautta ja pitänyt miettiä sitä toisella tavalla, että sillä tavalla ikään kuin ehkä vähän työtä teettänyt enemmän. Mutta että niin kuin Hanne tuossa totesi, niin ne LAPEn tavoitteet ja tavallaan ne sisällöt on sellaisia, että ne ei ole kyllä mun mielestäni juurikaan riippuvaisia niistä hallinnollisista rakenteista, että ne on asioita, jotka täytyy viedä eteenpäin, on se hallinnollinen rakenne sitten mikä hyvänsä. Just niin. Jatka vaan. Joo. Ihan lyhyen täydennyksen, että tietyllä lailla mä toisaalta näen sitten sote-valmistelun niin kuin sellaisena välineenä LAPElle, että siltä osin kun onnistumme sitten LAPEn keskeisiä periaatteita viemään sinne sote-erilaisiin dokumentteihin sisään, kirjaamaan niitä ja sen myötä ikään kuin tietyssä mittakaavassa sementoimaan LAPE-työtä, niin se on meille eduksi. Mm. Onko teillä tullut muuta mieleen? Siellä on kysymys ja odotatko ihan, teille tuodaan mikki. Ollut mukana tässä ohjausryhmässä ja minusta niin kuin se, mitä tuossa arvioinnissa todettiin, joka on tietysti aina välttämätöntä, niin se on aika ymmärrettävää. Mä oon varmaan yli 50 vuotta ollut sosiaalialan erilaisissa kehittämistehtävissä ja nähnyt sitä, että silloin kun yritetään niin kuin jotakin perusorientaatiota tai siis tämmöisiä vakiintuneita käytäntöjä muuttaa ihmisten toiminnassa, niin ne on tosi hitaita prosesseja, koska se edellyttää sitä, että
niin kuin mä oon opetettu, että jotakin ennen opitusta täytyy murtaa. Kysymys ei ole pelkästään uuden oppimisesta, vaan ihminen joutuu itse arvioimaan tai ammattiryhmät joutuu arvioimaan omia orientaatioitaan ja jotain on pakko murtaa. Ja ne on hirveän niin kuin hitaita prosesseja, että kun mä ajattelin kuinka massiivinen ja kuin, prosessi ja kuinka valtavaa ihmismäärää tämä niin kuin tämä toteuttamisorganisaatio on, on koskenut, niin se, että ollaan näin pitkällä, niin on musta kuitenkin aika hyvä tulos. Ja jos tämän prosessin ja projektin tähän astisessa vaiheessa tai työssä on saavutettu jotakin sellaista niin kuin ajattelutavan ja käytäntöjen niin kuin, tai uskoa käytäntöjen muuttamisen tarpeeseen, että se kantaa sittenkin, kun näitä muutosagentteja ei enää ole, niin silloinhan tämä on onnistunut. Nyt varmaan niin kuin on hyvä katsoa tätä välitilannetta, missä ollaan nyt ja mitä pitäisi niin kuin tehdä, mutta nämä on hirveän hitaita prosesseja ja sen takia olisi niin kuin tavattoman tärkeä, että nyt säilyy se usko tämän muutoksen tarpeellisuuteen. Me tarvitaan tämä muutos ihan riippumatta sote-muutoksesta tai maakuntamuutoksesta. Me tiedetään, että siellä on niin paljon semmoisia elementtejä, jotka on tarpeen kaikissa vaiheissa, mutta älkää nyt lopettako, vaan nyt se työ oikeastaan vasta alkaa. Hyvä ja tärkeä puheenvuoro. Kiitos tästä. Enää muita käsiä ei nouse, niin ai siellä olkaa. Pekkahan se siellä, terve. Odota kuitenkin, striimi menee, niin kukaan ei muuten kuule sun arvokasta kommenttiasi ilman mikrofonia. Pekka Kurvi, Varsinais-Suomi. Meillä on muutama miljardin vastuualue, kun puhutaan lapsiperheiden hyvinvoinnin kokonaisuudesta, ei pelkästään tästä sote-kysymyksestä. Tämä muutosliike ja sen edellyttämät fasiliteetit ja resurssit on maksanut jo muutaman miljoonan, tai onko se nyt vajaa 20 miljoonaa kokonaisuudessa. Julkisessa kirjoittelussa jonkun verran nillitetään siitä, että turhanpäiten ihmiset tekevät sitä työtä. Jos me mentäisiin teollisuuteen tai isoihin palveluorganisaatioihin, joiden liikevaihto olisi samaa luokkaa, ja ne tekisivät ison strategisen muutoksen, niin he tekevät investointiohjelmaan laskelmat ja panostukset, joilla varmistetaan se suunnanmuutos ja se kehittäminen ja se elinvoiman vahvistaminen koko sille henkilöstölle. Ja toivottavasti tämä yksi tulos, joka on se, että me investoimalla muutokseen saamme aikaiseksi. Ja tätä se varmaan Lapen yksi tuloksista toivon, että se pystytään saamaan niin kuin näkyväksi. Ja että me pystytään tekemään yhtä rohkea, voimakas suunnanmuutos ja rytmittämään uudella tavalla kehittämistä, että me kyetään loikkaan. Ei vain hivuttamalla, vaan myös loikkaamalla. Investoimalla myös. Just niin. Hyvä, Pekka. Lopuksi pyytäisin teiltä kaikilta niin kuin lyhyesti teidän kiteytetty ajatus. Täällä olisi vielä yksi kysymys. Ai, onko täällä vielä yksi kysymys? Matilla on. Jaha, selvä, okei. No niin. Mä jatkaisin tuosta äskeisestä eteenpäin, että se liikevaihto, jota nyt pyöritetään, niin se on karkeasti tuommoista 15 miljardin euron suuruusluokkaa. Pelkästään perusopetus noin 5 miljardia, varhaiskasvatus lähes 3 miljardia ja niin päin pois. Soten osuus siitä on alle 20%. Me ollaan niin kuin tämmöistä yhteiskunnallista järjestelmää muuttamassa, ja mä kovasti komppaisin äskeistä puheenvuoroa, että nämä on ihan peanuts nämä rahat, joita nyt käytetään. Ensimmäinen LAPE oli 1980-luvulla, seuraava oli 1990-luvun loppupuolella, sitten oli lastensuojelun kehittämisohjelma, olin itse perhehankkeen koordinaatioryhmässä, 8,4 miljoonaa, 100 kuntaa perusti perhekeskusta 2003-2005, sitten on kasteohjelmia, niin nyt meidän pitäisi vihdoin ja viimein tajuta, että tässä vaiheessa ollaan, niin kuin Aulikki sanoi, niin vasta alussa. Ja nyt tarvittaisiin vähintään samaa suuruusluokkaa oleva lisäinvestointi. Ja sitten koulutus mukaan, ammattihenkilöiden koulutus mukaan. Me ei ole vielä ehditty puhua tutkimuksesta ja kehittämisrahoituksesta, joka tulisi niin kuin ohjelmarahoituksen ulkopuolelle. Toivottavasti seuraava hallitusneuvottelu ja hallitus ymmärtää, että tämän työn jatkamiseksi pitää investoida
mieluummin kymmeniä miljoonia kuin muutamia miljoonia. Kiitos. Hyvä muistutus. Ja huomenna onkin paikalla just tätä keskustelua on pari nykyisen opposition poliitikkoja. Kuullaan, mitä mieltä he mahdollisesti osaavatko sanoa tässä vaiheessa, että mihin suuntaan kallistuisivat. Mutta vielä tosiaan sen verran aikaa yksi kiteytys lyhyesti kaikilta siitä, että ne stepit, mistä Mikkokin sanoi, että tästä eteenpäin, niin mikä on nyt sitten keskeistä? Sanna, aloitatko sinä? No joo. Niin kuin tässä esille tuli, niin lapsissa ja nuorissa on se tulevaisuus ja tietenkin siihen toivotaan, että tulevalla hallituskaudella sitten satsataan vähintään yhtä isosti kuin nyt on tehty. Ehkä semmoinen, mitä itse ollaan tuossa meidän maakunnassa mietitty, niin tämä yhteistyö on tietysti se, millä eteenpäin päästään, mutta että yhteiskunta muuttuu niin vauhdilla, että tavallaan tämän ennakoivan tiedon tärkeys on niin kuin tosi strategisesti merkittävä, eli siihen pitää vielä satsata ja löytää ehkä ne semmoiset jokaisen alueen yhteiset strategiset tavoitteet, joihin lähdetään sitten tulevaisuudessa satsaamaan, niin saadaan niitä vaikuttavuutta sitten enempi toiminnalla. Hyvä, kiitos. Samaa mieltä, kun tuossa äsken tuli, että työ niin kuin nyt oikeastaan vasta alkaa, ja tässä tietysti tarjoaa, nyt on valmisteilla tämmöinen kansallinen lapsistrategia. On tarkoitus, että seuraava hallitus sen sitten niin kuin hyväksyisi, niin että tässä nämä kaikki tämä, mitä nyt LAPE muutosohjelmassa on tehty erinomaista kehittämistyötä ja tätä tietoperustaa vahvistettu ja toimintakulttuuria, muun muassa tämä lapsivaikutusten arviointi, niin ne todella sitten niin kuin lähtisi joka paikassa käyntiin. Ja tässä niin valtion tasolla kuin kuntatasolla kuin maakuntatasolla tasolla, että se lapsistrategian, että se myös niin kuin luo sitten niitä miten kuntastrategioissa ja maakuntastrategioissa ja suunnitelmissa nämä lasten nuorten ja perheiden asiat sitten otetaan huomioon. Entä Hanne, mikä on seuraava LAPEn askel eteenpäin? Mikä on se tärkein askel? No mä toivoisin todella, että se askel otettaisiin siinä samassa suunnassa kuin missä LAPE on tähän asti edennyt. Eli jatkettaisiin pitkäjänteisesti sitä työtä siitä, mihin nyt tällä LAPE-kaudella päästään, niin jatketaan eteenpäin. Et se on ollut ehkä semmoinen, itse ajattelen, isoin virhe taaksepäin katsottuna, että kehittäminen on ollut kuitenkin sellaista. Ei riittävän pitkäjänteistä. Joo, LAPEssa on jo varsin kunnianhimoisesti pyritty sellaista kokonaisvaltaista otetta näihin palveluihin saamaan, mutta ehkä mä olisin vieläkin kunnianhimoisempia. Sitten jatkossa kytkisin myös sen tulossa olevan sosiaaliturvauudistuksen niin, että meillä olisi sekä palvelut että sosiaaliturva siitä jonkunlainen kokonaisnäky niin, että ne kaikki toimii samaan suuntaan hyvinvointia edistävästi. Mutta se on todella kunnianhimoista tietenkin. Mutta sitä pitää tietysti olla. Ole hyvä. Joo, mä ajattelen, että tärkeää on se, että mietitään nyt tarkasti se, että millä tavalla sitä siltaa, mistä ensi vuosi ja sitä seuraava vuosi tehdään. Määritellään niitä konkreettisia toimia ja vastuuhenkilöitä siellä maakunnassa ja edelleenkin vielä myöskin kuntien tasolla, jotka muutosta sitoutuvat viemään eteenpäin. Niin kuin näissä keskusteluissa tai puheenvuoroissa täällä on tullut esiin, niin kyllä mä näen myöskin, että mulla on tosi alkuvaiheessa tätä muutosta. Me ollaan saatu siemeniä istutettua ja niitä vähän itämään ja joku taimi vähän kasvaan pidemmällekin, mutta kyllä nyt on tosi tärkeää se luoda edelleenkin niitä kasvuolosuhteita ja huolehtia siitä, että joku kastelee ja et muuten on vaarana se, että se mitä nyt on saatu aikaiseksi, niin kuihtuukin pois. Mä näen itse jotenkin, että se johtaminen maakuntatasolla ja paikallisella tasolla on se
asia, mihin meidän täytyy satsata, ja onneksi ensi vuonna LAPE-akatemioiden myötä sitten tähän saadaan kansallista tukea myöskin. Mutta sitten mä ajattelen myöskin niin, että ihmiset tekee tämän muutoksen ja jokainen meistä lasten ja perheiden parissa työskentelevistä voi myös omalla henkilökohtaisella tasolla olla mukana tekemässä tätä muutosta. Kiitos. Ja kiitos teille kaikille tästä keskustelusta. Annamme teille kiitos aplodit. Ja tästä samasta teemasta, hyvät ystävät, jatkaa hankejohtaja Maria-Kaisa Aula. Miten LAPE jatkuu ensi vuonna? Annetaan isot aplodit Maria-Kaisalle vielä. Hyvät LAPE-aktivistit, lasten ja perheiden hyvinvoinnin asialla. Ihan tähän aluksi näytän tämmöisen teille vähän niin kuin tiiserin, että tuolla Twitterissä oleilevat ovat ehkä huomanneet, meillä on tosiaan sanoin aamulla, että on tuolla Jyväskylässä semmoinen etäkuvittaja Linda Saukkorauta, ja Twitterissä on nyt jaettu hänen näitä tämän seminaarin aikana tekemiä kuvia, ja nämä tulevat sitten tuonne THL-verkkosivuille ja hyödynnetään LAPE-julkaisuissa, ja nämä on käytettävissä myöskin teidän omaan käyttöön, jos haluatte. Tässä nyt on vaikka tästä päivähoito- ja kouluhyvinvointiyhteisönä osiosta tässä, että näitä on varmaan kymmenkunta kuvaa, että tämä on hyvä pitää mielessä tämän, ja tuossakin oli sydämme asia. Niin mutta sitten meillä oli vielä yksi tämmöinen viestinnällinen tietoisku ennen kuin menen noihin jatkojuttuihin, eli perhekeskus, mikä on ollut meillä semmoinen tärkeimpiä saavutuksia, missä päästy eniten eteenpäin, niin perhekeskusviestintää ollaan tehty, laita vaan, se on se tiiseri. Tämmöinen kuin podcasti on. Se alkaa. Mikä on ollut isoin muutos, mitä perhekeskukset on tuonut teidän toimintaan? No, kyllä mä ainakin ajattelen tuon Pohjois-Savon Mikkelistä, että se semmoinen monitoimijainen työskentely, sen nimenomaan se osaamisen yhdistäminen sen asiakkaan lapsen ja perheen hyvän arjen tueksi ja edistämiseksi, niin se on varmaan se semmoinen isoin muutos, mitä tässä ollaan tekemässä. Ja sitten toinen, mikä on semmoinen iso asia, niin vielä selkeämmin se lapsen oman kokemuksen ja ajatusten, niin kuin lapsen huomioiminen ja omien kokemusten niin kuin mukaan ottaminen ja näkyväksi tekeminen, se on oikeastaan ne kaksi semmoista isointa ja merkittävää muutosta, mitä tämä toimintamalli tuo. Joo, eli Perhekeskus podcast, eli tuommoinen niin kuin vähän niin kuin radio-ohjelma perhekeskuksesta on tuolta kuunneltavissa ja jaettavissa, ja sitten tästä sivistystoimi sote yhdyspinta yhteistyönäkökulmasta on tulossa vielä toinen tässä ennen joulua, että koitamme tehokkaasti näitä erilaisia viestintätavoja käyttää. Mutta hyvät ihmiset, ollaan jo aika lailla loppusuoralla tälle päivälle, ja varmaan itsellä kullakin alkaa olemaan jo niinku ajatukset täynnä ja virikkeitä on tullut monenlaisia. Ainakin mulle itselle tämä on ollut, minusta on ollut todella niin kuin, taas hyvää ja oivalluksia herättävä LAPE-päivä. Ja aina näistä maakuntien kokonaiskatsauksista oppii paljon uutta. Ja niin kuin tavallaan kasvaa se usko siihen, että on mahdollista tehdä isoakin muutosta. Ja ihan niin kuin tuossa oli puhetta, että se, että meillä on ollut niin paljon ihmisiä mukana tässä
työssä, LAPE-ryhmissä, kunnissa, maakunnissa, niin tuo semmoista tavallaan niin kuin voimaa meille siitä huolimatta, että niitä tässä tavallaan LAPE-hanketyössä olevia ei ensi vuonna ole yhtä paljon mitä tähän asti. Mutta tässä oikein, nyt mulla on tarkoitus esittää ihan melkein semmoinen niin kuin tietoiskutyyppinenkin esitys siitä, että miten me sitten ensi vuonna ollaan lapsen hyvinvoinnin ja oppimisen asialla ja minkälaista tukea teidän työlle kunnissa, tulevissa maakunnissa, kuntayhtymissä on tarjolla, jotta saadaan se lapsi ja perhe keskiöön ja tuki sinne arkeen. Ja jos palataan, vaikka lähdetään liikkeelle siitä Niinan ensimmäisestä esityksestä tänä päivänä, siinähän haettiin sitä, että ollaan tilannekuvaa siitä, että missä mennään lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja terveyden oppimisen kannalta, mitkä on niitä haasteita, mitkä on niitä pahoinvoinnin juurisuutta tai hyvinvointia tuottavia asioita. Ja tosiaan tässä LAPEssa ollaan kaiken kaikkiaan niin kuin painotettu näitä ihmissuhteisiin vaikuttavia asioita, ja tulemme seuraamaan, niin kuin meillä oli alun perinkin jo ajatuksena, tai ei kuviteltukaan, että 2 vuodessa tapahtuu suuria muutoksia niissä ihan siellä lasten, nuorten hyvinvoinnissa näkyvissä asioissa, vaan se tavoite oli siellä 2025. Ja tarkoitus on, että seurataan näitä juurisyitä, lasten ja vanhempien vuorovaikutussuhteet, yksinäisyys, kiusaamisen väheneminen, kaverisuhteet, kouluun kiinnittyminen, niin että me niin kuin nähdään ja seurataan sitä, että näkyykö se muutos ihan siellä lasten, nuorten ja perheiden arjessa. Ja samaten meillä on ne kustannusten hillinnän tavoitteet, siitä korjaavien palveluiden menojen kasvun, pysäyttämisen ja vähenemisenkin kautta. Ja siinähän meillä oli ensimmäinen tavoite pysäyttää korjaavien palveluiden menojen kasvu 2019 tilinpäätöksessä. Et sitäkään me emme voi ihan vielä arvioida reilun vuoden päästä. Mutta ihan myönteisiä lupaavia tuloksia on niistä kunnista tai alueilta, jotka on hyvin johdonmukaisesti näitä LAPE-toimia toteuttaneet. Eli tosiaan niin sitä haluan tässä nyt viestittää, että alun perinkin oli ajatus ja ymmärrys, että tätä tehdään pitkällä aikavälillä ja vähintäänkin tällä 10 vuoden tähtäimellä. Mutta se, että meillä on eri hallituksia tässä välillä ja vaaleja ja eduskuntia, niin tuo semmoista aina tiettyä epävarmuustekijää, jota me emme pysty LAPE-johtona muuttamaan, vaan me koitamme vaikuttaa siihen, että se jatkuvuus syntyy. Ja tosiaan, että näillä keinoillahan me sitten lähdettiin näihin isoihin päämääriin lapsen oikeuksia ja tietoperustetta vahvistavan toimintakulttuurin kautta, jota esiteltiin, ja sitten lapsi- ja perhelähtöisten näiden palvelukokonaisuuksien kautta. No, mitä me sitten ollaan, minkä me ollaan päästy ja mistä me nyt sitten ollaan lähdössä siihen 2019, niin kyllä voi minusta sillä tavalla sanoa, että niin kuin liioittelematta, että LAPE on laittanut tämmöistä systeemistä muutosta liikkeelle. No, mitä se, on tietysti vähän nyt semmoiseksi, joku tässä sanoikin, että mitä se nyt sitten tarkoittaa, mistä on kysymys, että kysehän on siitä, että ymmärretään ylipäätään, että jos me puhutaan lasten, nuorten, perheiden hyvinvoinnista, niin kaikki vaikuttaa kaikkeen. Että me ei voida niin kuin yhtä palikkaa vääntämällä saada hyviä tuloksia aikaan tai yhdellä sektorilla, vaan että kaikkien pitää puhaltaa siihen samaan yhteiseen hiileen lasten ja nuorten perheiden asialla. Ja toisaalta voi sanoa, että jos yksinkertaistaa tämä systeeminen ajattelu, se on ehkä niin kuin vastavoima tälle siiloutumiselle. Että ajatellaan tosiaan, niin kuin, että se lapsi on keskiössä ja sitten ne mitä tahansa järjestäjä tai tuottaja se ihminen sitten tai toimija edustaakaan, niin järjestäytyy sen mukaan, että mitkä ne lasten ja nuorten perheiden tarpeet on. Ja niin kuin Esa tuossa sanoi paneelissa, niin tämä LAPE-työhän on tuonut tätä lasten, nuorten, perheiden vähän niin kuin elämänkaari tai elämänvaihe näkökulmaa sote-valmisteluun ja ehkä sillä tavalla niin kuin muuttanut sitä siellä sote-maakuntavalmistelujen niin kuin näkökulmaa, niin kuin haastanut sitä
niin kuin ajattelemaan entistä enemmän niin kuin oikeasti asiakaslähtöisesti ja niin, että miten, miten se lapset, nuoret, perheet ikään kuin asiakasryhmänä huomioidaan. Ja tässä on, ja myöskin se olemme haastaneet siihen, että me emme vain ajattele sitä, että miten ne palvelut integroituu, vaan myöskin sitä, että miten ne palvelut integroituu tai yhteensovittuu sinne lapsi ja perheen arkeen. Ja sitten se yhdessä on ollut tämä tämän päivän teema. Niin toi Mikko puhui tuossa aikaisemmin niistä murtavista syötöistä, niin itse näen niin, että tämä ajatuskonsepti, mikä meillä on, niin voi soveltua yhtä hyvin vaikka työikäisten palveluiden tai ikäihmistenkin palveluiden näkökulmasta siihen siiloutumisen purkamiseen ja systeemiseen muutokseen. Ja siltä kannalta tämä niin kuin voi olla hyvä miettiä, sillä ei vielä niin kuin enemmän lintuperspektiivistä, että tämä LAPE voi olla semmoinen, vähän niin kuin Mikko sanoi, semmoinen murtava syöttö niin kuin koko tässä isossa julkisen hallinnon ja palveluiden niin kuin, sopassa siihen, että miten niin kuin päästään siihen ihmisen ja asiakkaan tarpeisiin, eikä niin kuin pyöritä siinä siilojen viidakossa. Jos te nyt vertaatte, mitä keskustelua käydään pitkäaikaistyöttömien ja työllisyyspalveluiden puolella, niin se on hyvin samaan tyyppistä. No, me ollaan tehty tätä palvelukokonaisuuksien kautta, pitäen sitä lasta keskiössä, tiedostaen, että ne palvelut on nyt niin hajanaiset, että meidän on pakko tehdä semmoisia ikään kuin välivaiheita tässä, että päästään eteenpäin. Ja aika paljon me ollaan myöskin tehty sitä vuorovaikutuskykyä lapsi- ja perhelähtöisyyteen päin, luottamusta rakennettu suhteessa asiakkaisiin, toisiin ammattilaisiin, osallistettu kohtaamisen taitoja. Ja yksi vahvuus on ollut tässä, jos ajatellaan sitä ensi vuottakin, että LAPE ei syntynyt tyhjästä, vaan se rakensi sille aikaisemmalle kehittämiselle. Ja sama ajatushan tietenkin toivotaan niin kuin seuraavankin hallituksen, että se luottaisi tehtyyn työhön, eikä ajattelisi, että no niin, nyt mehän keksitään taas joku uusi juttu, millä pannaan pyörät pyörimään, vaan luottaisi tähän jatkuvuuden voimaan. No, mitä me sitten ensi vuonna tehdään, mihin meillä on, niin kuin, mitä me oikeasti voidaan sanoa, että tähän on rahat, tähän on päätös, näin tehdään. Niin ensi vuonna tällä kansallisella tasolla STM:ssä, OKM:ssä tehdään tämän hankekauden tulosten arviointia, vedetään yhteen, edelleenkin opitaan, juurrutetaan ja mitä suurimmassa määrin viestitään. Ja meillä on resurssit siihen, että tämä kansallinen LAPE-johto STM:ssä ja OKM:ssä jatkaa vuoden 2019 loppuun. Ja meidän tehtävä on myöskin varmistaa se, että se siellä ministeriöorganisaatioissa se työ juurtuu siihen linjaorganisaatioon ja tekemiseen. Ja nämä on jo mukana erilaisissa tulossopimusprosesseissa. Ja opetushallitukseen on tulossa yksi henkilö. Tai on itse asiassa jo, hetkinen, oliko Jaana täällä? Siellä. Nousepa seisomaan, niin hänet voi... Jaana Janakkalasta on uusi meidän opetushallituksen LAPE-resurssi. Hienoa. Ja LAPE-ohjausryhmän työn jatko on työn alla ja tuo ulkoinen arviointi tosiaan valmistuu helmikuussa. No, sosiaali- ja terveysministeriön sisällä on ollut muita kärkihankkeita ja siellä on tavoitteena koota sitten sieltä näkökulmasta tehtyä työtä tämmöiseksi, ne on tässä näitä hienoja sanoja, palveluintegraation muutosohjelmaksi, mutta se tulee näkymään sitten siellä maakuntatason työssä ja LAPE on siinä mukana. No sitten on hyvä pitää mielessä, että jos nämä sote-maakuntalait menee eduskunnassa läpi, niin siltähän seuraa todella mittava erilaisen niin kuin erillislainsäädännön uudistusrumpa. Lastensuojelulaki, oppilashuoltolaki, kaikissa missä on kunta mainittu, niin sinne pitää laittaa, että maakunta. Ja samallahan niissä on, avautuu mahdollisuus tehdä muutoksia, tuoda sinne sisälle näitä elementtejä, perhekeskusasiaa, OT-keskusasiaa, niitä asioita, mitä me tässä LAPEssa ollaan kehitetty. Se on niin kuin uusi ikkuna taas vaikuttamiseen. Ja sitten toki me haemme vaikutuskanavia seuraavan hallituksen ohjelmaan, että sinne tulisi se lapsistrategia ja se jatkaisi tätä LAPE-kehittämistyötä. Ja tähän tietenkin niin kuin te joka ikinen Iikka pystytte vaikuttamaan omilla yhteyksillänne ja ihan kansalaisina ja niin kuin suhteessa sitten kansanedustajaehdokkaisiin ja poliitikkoihin, että pitämällä esillä sitä teidän omalla alueella ja kunnassa tehtyä työtä, että
ne päättäjät kohoksaa sen, että tämä on merkittävää ja tämä niin kuin auttaa lapsia, nuoria, perheitä. No sitten, eli tuo oli siitä kansallisesta tasosta. Maakunnallisesti tulikin esille, että se johdon sitoutuminen ja niin kuin, että he ymmärtävät, että tätä pitää jatkaa sekä ylimmässä johdossa että keskijohdossa on ihan avainasia. Ja sekä kuntapuolella, kuntayhtymissä, mukaan lukien jatkossa myöskin toisen asteen koulutuksen kuntayhtymät ja sitten tulevat maakunnat, niin tarvitsee tukea siihen tähän yhdyspintaosaamiseen, vahvistamiseen ja että miten tämän tehdyn työn tunnistamiseen, painopisteen siirtämiseen kohti varhaista tukea ja hoitoa, mutta myöskin ihan sen sivistyskunnan roolin tunnistamiseen siinä kunnan ja maakunnan yhteistyössä. Että sen vaikuttamisen täytyy suuntautua paitsi sinne tulevaan mahdolliseen maakuntaan ja kuntayhtymiin, myöskin todella merkittävästi sinne kuntiin, koska ainakin nyt tässä 2 vuotta aika monella alueella kunnat on se yksikkö, joka päättää, että tuleeko sitä, miten se perhekeskus toimii, miten ne sote-palvelut organisoituu. Ja muutosagentit tulee jatkaan tätä työtä. Sivistystoimen kunta-agentit tulevat 5 kaupunkiin ja siellä on myöskin ruotsinkielisille palvelut huomioitu. Lapsille hyvä sote eli lapeteesit on ollut täällä jo jaossa, joka tukee tätä elämänkaarista johtamista ja se maakuntajärjestäjän vastuun selkiyttämistä. Ja Lape Akatemia tuo sitten jokaisen maakunnan alueelle soteen, sivistystoimen, kunnan, tulevan maakunnan johdon ja järjestöjen seurakuntajohdon valmennus- ja koulutusohjelman. Ja tosiaan ne toteutuu jokaisen maakunnan alueella ja siitä päävastuussa on muutosagentit ja nämä uudet kunta-agentit yhdessä meidän Lape kansallisen johdon ja opetushallituksen ja THL:n kanssa. Ja ajatus on, että ne ei ole semmoisia vain niin kuin seminaarikahvikerhoja, vaan että se on oikeasti oppimisprosessi, jossa on tehtäviä ja pohdintaa ja yhteistä tekemistä, jolla päästään siihen, että vahvistuu se yhteinen tahtotila, että mitä se tarkoittaa se lasten, nuorten, perheiden hyvinvointi, miten sitä johdetaan verkostoissa yhdessä, mitkä asiat siihen vaikuttaa, miten se asiakkaiden osallistuminen, isien, äitien, lasten, nuorten osallistuminen otetaan mukaan siihen kokonaisuuteen, yhdyspintaosaaminen ja että luodaan siihen omalle alueelle ne LAPE-yhteistyöryhmät, kuntien, maakuntien hyvinvointisuunnitelmat, hyvinvointikertomukset, strategiat ja sopimukset kunnan ja maakunnan kanssa. Koska vaikkapa perhekeskustoiminta jatkossa niin edellyttää sopimuksia siitä, että miten varhaiskasvatuksen puolella tehdään, miten sote-puolella tehdään. No, ja sitten myöskin tähän prosessiin liittyy ihan se oman alueen LAPE-työn juurrutus, että siihen perehtyminen, että mihin ollaan päästy ja miten se menee eteenpäin. No sitten vielä näitä, missä toimimme sivistystoimi ja sote yhdessä, koittaen saa sitä lasta keskiöön. Meillä on 1 lapsi, yhteinen tilannekuvatyöryhmä, joka tekee työtä tammikuun loppuun asti, joka hakee tähän sosiaaliterveydenhuollon ja sivistystoimen ylittävään asiakassuunnitelmia koskevan tiedon jakamiseen sähköistä alustaa ja myöskin tekee tämmöistä monialainen palvelutarpeen arviointikehitystyö. Ja no sitten ITLA-säätiö on jo päättänyt omalta osaltaan jatkaa näyttöön perustuvien vanhemmuuden tuen menetelmien koulutusta ja toimeenpanoa, eli niitä, joita tekin olette ottaneet käyttöön, se tehdään yhteistyössä mielenterveysseuran kanssa, ja kasvuntukiportaali jatkaa myöskin uusien menetelmien arviointia. Ja näillä on tärkeä rooli siinä, että miten se yhteinen kieli yli ammattirajojen syntyy, ne on osa sitä liimaa tässä yhdessä tekemisessä. Ja Petra Kouvonen huomenna kertoo enemmän vielä sitten näistä ITLAn suunnitelmista. Tavoitteena on myös tämmöistä yhteisöllistä oppimista ja toimintakulttuurin uudistumisen tutkimusta tuoda mukaan. Vielä näitä sivistystoimi sote yhdessä asioita. Meidän täytyy edelleenkin tehdä toimia siinä, että se oikeasti painopiste siirtyy sinne matalan kynnyksen tukeen perheille. Me saadaan jatkuvasti vastaanottaa perheiden kommenttia ja kyselyitä siitä, että no, miksi sitä kotipalvelua ei saa helposti ja sujuvasti, että miksi se on niin vaikea ja miksi sitä pitää tehdä päätöksiä ja niin pois. Tämä on varmaan teille hyvin tuttua asiaa. Niin THL:ssä on tehty tätä perhetyön porrasteisuusselvitystyötä ja nyt on tarkoitus ihan ensi vuoden alussa niin katsoa sitten, että
että mitä se edellyttää lainsäädännöltä tai ohjeistuksilta, että oikeasti se tuki saadaan toimimaan perheiden arkeen myöskin ihan neuvolan ja varhaiskasvatuksen kautta. THL jatkaa tietopohjakehitystyötä. Ensi vuoden keväällä on tulossa pienten lasten ja heidän vanhempiensa hyvinvointitutkimuksen raportti. Se oli se 4 kuukautta ikäiset ja 4 vuotta vanhat. Ja sitten kouluterveyskyselyyn ensi vuonna tulee mukaan lasten väkivaltakokemuksia koskeva osio, joka toteutetaan kerran 4 vuodessa. Ammattilaisten osaamisen uudistaminen on hyvin olennainen osa tätä muutoksen jatkuvuuden tukea, ja me teemme yhteistyötä vaikuttamista toisen asteen koulutukseen, ammattikorkeakoulujen ja yliopistojen suuntaan niin, että myöskin ihan ne tutkinnot saataisiin tukemaan lapsi- ja perhelähtöisyyttä. Siinä teemme yhteistyötä tietenkin opetus OKM ja STM kesken. No ihan sitten näistä meidän tutuista kehittämiskokonaisuuksista tässä toimintakulttuurin muutoksessa kohti lapsiystävällistä kuntaa ja maakuntaa, niin siellä THL edelleenkin jatkaa tuota lapsivaikutusten arvioinnin tukea. Lapsibudjetointi jäi tässä meidän tällä kaudella vähän niin kuin heikoille. Onneksi Pohjois-Pohjanmaalla tehtiin siihen toimenpiteitä, mutta siitä on alkamassa iso tutkimushanke, jolla luodaan välineitä kunnille, maakunnalle ja valtiolle siihen lapsiin kohdistuvien menojen jäljittämiseen. Jos nämä maakuntalait menee läpi, niin UNICEF tukee tämän maakuntaohjeistuksen levityksessä. Ja lasten ja nuorten osallistumisessa ja vaikuttamisessa on 5 maakunnassa tämmöinen nuorten maakuntahanke, joka on saanut myöskin AVI-rahoitusta, jatkaa sitä työtä. Katja Savolainen varmaan huomenna tulee kertoa muun muassa tästä. Perhekeskustyöllä on osa jatkossakin THL:n työtä. Sähköinen perhekeskus pyritään saamaan osaksi tätä Sotedigi-osakeyhtiön tekemistä. Järjestöjen perheetkeskiön hanke tukee perhekeskusta ja siitä kuullaan huomenna Ulla Lindbergin puheenvuorossa. Ja sitten on vielä tukena mahdollinen seurakuntien työ. Hyvinvoiva lapsi oppii ja kasvaa näkökulman. Opetuskulttuuriministeriössä nivoutuu osaksi tasa-arvoisen peruskoulun tulevaisuussitoumusta, varhaiskasvatuslain toimeenpanoa ja myöskin lukio- ja ammatillisen koulutuksen uudistuksia, joissa on se oppilaiden hyvinvointityö mukana. Esimerkiksi liikkuva koulu laajenee toiselle asteelle ensi vuoden aikana. Ja tästä halusin ihan ottaa esille, kun tästä on tämä suhde OKM nyt ollut tässä kipukohtana, niin minusta tuntuu, että me ollaan ihan todella mahtavasti tässä edistytty, että jos me katsotaan noita tasa-arvoisen peruskoulun teesejä siitä, että oppiminen ja hyvinvointi on toistensa edellytyksiä, koulu ei selviydy tehtävästään yksin ilman ympäröivän yhteisön tukea, niin sehän on juuri sitä, mitä me täällä Lapessa tehdään. Et tuodaan sitä lasten ja vanhempien osallisuutta, kohtaamista, tuodaan ne sote-palvelut sujuvammin sinne lapsen kasvuympäristöön. Ja ihan niin kuin Katja sanoi, että loppujen lopuksi se auttaa opettajia tässä heidän työssään. Ja nämä kohorttitutkimukset on tuoneet hyvin esille sen, että lasten eriarvoistumisenkaan ehkäisy ei onnistu pelkästään koulun pedagogisiin toimiin, vaan myös sitä perheiden tukemista tarvitaan siihen ympärille. Ja sitten vielä, ei mulla enää, joo. No sitten erityispalveluiden puolella, niin tietysti lastensuojelu on siinä keskiössä. Tiimityön koulutushan jatkuu 2019. Muistaakseni 60 uutta tiimiä on ilmoittautunut mukaan tähän THL:n vetämään koulutukseen. Aulikki Kananojan lastensuojelutiekartta kunnasta maakuntaan valmistuu tammikuussa ja lähdemme sitä toimeenpanemaan. Valvontaa koskevat lakiuudistukset on jo eduskunnassa, joka koskee muun muassa lasten ja nuorten kuulemista siellä valvonnassa ja valvonnan resurssien lisäämistä. Sosiaalihuollon keskittämisasetus tullaan säätämään ja siinä kirkastuu vielä tämä OT-keskusten työ ja OT-keskukset ja VIP-verkostot tekevät yhteistyötä. Ja STM:ssä on myöskin vireillä jälkihuollon kehittämistyötä ja sitten tämä lastensuojelun lasten nuorisopsykiatrian yhteistyön tiivistämistä. Ja vielä on sijoitettujen lasten palvelukokemuksesta tulee kouluterveyskyselyn osana tietoa ja sitten myöskin tähän liittyviä muita tutkimuksia, jotka täydentää tätä tilastollista seurantaa, niin on tulolla. Eli jos ihan viimeksi, niin tosiaan
nyt näillä halusin teille niin kuin todistaa ja vakuuttaa, että ihan niin kuin Aulikki sanoi, että kannattaa nyt uskoa ja luottaa, että kyllä tämä etenee. Että minusta tässä on niin kuin meillä niin paljon paukkuja, että ei se nyt tähän 19 vuoteen voi katketa, että, mutta sitten meidän täytyy kaikki olla niin kuin valveutuneita siellä, kun on ne eduskuntavaalit, että aina koitetaan tukea ehdokkaita, joilla on ymmärrystä näille lasten ja perheiden asioille, oli ne sitten missä tahansa puolessa tai ryhmittymässä. Mutta tosiaan niin kuin lapsi ja nuori on siellä meidän toiminnan keskiössä, vanhemmat, koti, kaverit, lähiyhteisö, se kunnan koulu ja varhaiskasvatus ja kaikki niin kuin katsotaan siihen samaan pääasiaan. Ja ensi vuonna etenkin tuo johtajat ja päättäjät nousee tässä esille ja heidän sitoutumistaan korostetaan, mutta myöskin pitäisin niin kuin yliopistot, ammattikorkeakoulut, toinen aste, eli ne, ketkä kouluttaa meidän ammattilaisia jatkossa, niin heidän mukaansaamista ja niin kuin sitoutumista on todella tärkeänä, koska se luo sitä pitkällä aikavälillä juurtumista, että meillä jatkossa sote-työssä ja sivistystoimessa on ammattilaisia, jotka ovat vaikkapa jo osana opintojaan tehneet yhteistyötä niin kuin yli näiden rajojen, ja joilla on niin kuin samanlaisia opintoja taustalla lapsen oikeuksista, kohtaamisesta, osallistamisesta, lapsen kehityksestä. Että se luo meille semmoisen hyvän perustan. Eli kyllä me tässä nyt pysyvää muutosta tehdään, ja tosiaan tämä 19 vuoden jälkeinen aika niin on tietysti vielä pikkusen epävarma, mutta tämän sitoutuminen lapsistrategiaan tuntuu olevan vahvaa. Ainakin eduskunnan kyselytunnilla viime torstaina oli hyvin vahvat näkemykset, ja huomenna kuullaan niistä lisää, että päästään nyt tähän lapsiystävällisen Suomen suuntaan. Mutta kiitoksia, ja seuraavaksi meillähän on kenen vastaanotto. Eikö olekin? Joo, että kaikki, jotka olette ilmoittautuneet, niin tervetulleita sinne Smolnaan, ja siellä on myöskin hyvää tarjottavaa ja palanpainikkeita. Kiitoksia.